Toinen päivä NHL 26 hutissa. Tästä lähtee. Ensinnäkin tässä ensimmäisen striimin ja nyt tämän toisen välillä niin on tapahtunut sen verran muutoksia, että mä tein Markus Näslundin mun joukkueeseen. Siis 4 tämmöisellä 81 perusikonilla sai tehtyä Näslundin, niin mä tein sen off-streamissä ihan vaan sen takia, että mä saisin jengiä kehitettyä, ja Näslund on yksi parhaista pelaajista tällä hetkellä tässä pelissä, varsinkin hyökkäyssuuntaan. Se pelaa mulla aluksi 3. ihan vaan semmoisen tietyn balanssin takia. Tää Ups-line Matthews-kenttä oli ihan hullu eilen 2, kun startattiin, niin mä en muuta sitä. Ja totta kai Anaheim Ducks-kenttä uusilla näillä ketjuyhdistelmillä ottaa +2 kokonaisuutta Anaheim-kenttä tuossa noin 1, niin sekin skulaa. Et näin, jengi näyttää tältä ihan hyvältä. Tosiaan eilen avattiin pre-order-pakat. Pre-order-pakat käytettiin 50 pakkoihin ja tämmönen jengi ollaan saatu tähän asti. Mulla on kanssa jonkun verran pelaajia kokoelmassa. Mä en halua myydä niitä vielä, koska kellään ei ole vielä kolikoita. Ja mä en vielä tiedä, että minkä hintaisia on mikäkin pelaaja. Niin mä tuun pitää tätä mun kokoelmaa tälleen, että mä en niinku ihan kauheasti tähän alkuun myy kortteja, että mä saan vähän niinku kuvaa, että ketä kannattaa myydä, ketä kannattaa pitää. Mihin hintaan myydään mitäkin. Esim. Tää Middleton, sillä voi olla vähän arvoa. Ja näin poispäin. Sitten mulla on tosi paljon näitä 7-9 alle, kun mä ostin niitä pakkoja. Mutta mennään suoraan pelaamaan. Eilen lähti aivan loistavasti käyntiin mun NR26 hutti. Nimittäin kilpailullisessa tilassa 6-0 rekordi. Mä pääsin tonne hopea 1. Vielä ei olla hävitty, niin mennään suoraan asiaan. Ruvetaan pelaamaan ränkkiä ja ruvetaan kiipeen näitä ränkkejä ylemmäs. Iso seteli. Vennille iso seteli. Kiitos Venni eurosta. Iso kiitos. Kammo. Ja joo, eiköhän lähetä. Katsotaan muuten mitä palkintoja täällä on seuraavaksi. Hopea 2. 2 75+ pelaajaa ja 1 80 pelaajaa. Okei, eli nyt nää rupee vähän paraneen nää rewardit. Mitäs rewardeja saa muuten näissä parhaissa tiereissä? Jos me mennään vaikka suoraan tänne loppuun. 1 83 pelaaja, 83 pelaaja. Niin näissä saa 83 pelaaja, 84 pelaaja. Siis tänne kun pääsee, niin saa jengiä kehitettyä aika nopeasti. Mutta totta kai tonne vaatii peleistä. Pitää voittaa. Onko Kölsik tolppien välissä? On. Kyllä siis Kölsik oli aivan loistava eilen, niin sillä jatketaan. Eli kilpailullinen, aloitetaan vastustajan hakuja. Nyt on niin aikainen aamuvuoro. Jos katsotte tätä jälkikäteen, niin mitä tapahtui? Tää NRin jälkeinen aamu kello 10. Toi julkaisu aamun jälkeen, niin tarvitaan Red Bulli. Ai. Ei kun asiaa sitten. Mäkin oon noissa kemioissa aika hukassa vielä, täytyy sanoa. Kyllä mä nyt about ymmärrän niitä, mutta joo. Hei, mä unohdin laittaa sen ison, ton pienen kaukalo. Mehän saatiin pakoista eilen jenkkikaukalo. Pitää laittaa se ineen. Mä en jaksa pelaa tällä Eurooppa-kaukalolla. No niin. Sitten mennään. Ensimmäinen peli tänään. Miksei syöttänyt Saran heti? Mitä? Faber. Selänne. Teemu saman tien pääsi keskelle, mut ei laita. Ei naulaa Teemu. Teemu oli eilenkin vähän pettymys. Syöttää. Ai. Huono startti pelille. Surkea startti. Tästä ei voi niin sanotusti kuin parantaa. Toi on paha toi Teemu, kun se pääsee tuolta laidasta. Laidasta iskee. Noniin. Tästä pitää parantaa nyt. Se on selkeä juttu. Yritin se Apselle siihen väliin. Jano, Matthews. Väli. Siis mihin nää syötöt menee? Dirtsy. Matthewsilla. Matthews laidassa. Maalin takaa. Hyvä liike. Uusi tietokoneiden liike. Ja Laine. Hyvä ohjuri Matthews. Tää on ihan hullu tää mun kakkoskenttä. Siis eilenkin mun paras kenttä. Kattokaa kun Laine painaa päälle ja Matthews. 7-8 overall Matthews dominoi koko eilisen. Ja täällä se taas dominoi. Upea nähdä.
Ei haittaa vaikka vähän pienempi overo Matthews. Laine vetää ja volli torjuu. Mielenkiintoinen valinta toi vollimaali. Ei oo ensimmäinen volli, ketä vastaan mä edes pelaa. Näytän näkynyt muutenkin. Ruenik. Nazar. Joo, keskusta kiinni. Kaverilla on Toronton logo ja paidat. Täytyy kyllä tykkää vähän tästä hommasta. Ihana one-timer. Näslundi. Uusi hankinta. Kattokaa, tätäkin se on siellä kolmosessa. Yllättää vastustajat. Ihan santta onnea läpi. Mennään Shanahanille. Shanahan. Boseminille. Shanahanille. Keskeltä ampuu. Hyvä haku. Kutii vaan. Vedetäänkö vaan? Hienoon. Ja ripari sisään. Siellä se Näslund oli. Uusi kolmonenkin tuntui erittäin hyvältä. Aika hyvä tää vihu. En tiedä kyllä kuka on. Onko vaihtanut jopa käyttäjän nimeä? En oo pelannut ennen vastaan. Killorni. Ja Teemu! Miten ei Teemu tee? Mut Killorni tolpassa. Ja Teemu hakee jalkojen välistä. Mitä täällä tapahtuu? Aivan käsittämätön vaihto. Miten ei uponnut? Mut okei, meillä on hyvä ote tästä pelistä tällä hetkellä. Hyvin tilanteet luotiin tohon noin ja. Eikä seuraava mene sitten. No niin, Teemu. Laidasta. Vedetään matalaa vaan. Siellä ketään irtopaloilla. Ajattelin yrittää yllättää vähän. 7 vetoja mulle eka erä. Mulla on aika aktiivinen eka, vaikka onkin tappiolla. Ei oo missään nimessä ollut niinku huonoa peliä. Killorni. Mitä saada Killornin tilalle joku tohon ykköseen? Mulla on 7 tonnia, mä katoin itse Anaheim pelaajia sillä hinnalla, mut ei oo. Ei oo marketissa. Se on niin hyvä se Anaheim kemia. Noni. Vaikka kaveri teki ensimmäisen maalin, niin olihan toi hallussa, että jatketaan vaan sama. Kyllä se menee niinku tässä näin. Onko Suomen rangaistusruletti? Tiistaisin on rangaistusruletti aina hutissa. Maanantaisin on Bia Pro. Hyvät modet, kato. Modet chatissa istuttaa jengiä alas. Loistavaa. Noniin, jatkuu. Pelat Nicketsia vastaan, joo. Eli siis mitäs se nyt on ollut viime vuosina? Ei nyt mitenkään turnauksissa menestynyt, mutta semmonen perus divari 1-2 kuttijyrä. Mikke. Olisiko Killarnille? Ei sentään. Killor. Ja Mikelle. Oli hyvä haku. Siinä oli Mikke haki siihen väliin. Ja Teemu Selänne. Teemun tontilla. Kaunistaa. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin. Mä Teemu. Loistava maali. Mulla on tänään mä yritän testata maali edusta takuun. Mä pelasin eilen tuolla maalin takaa hyökkäysalue taktiikalla. Niin musta tuntuu, että ne pelaajat kyllä niinku, ne oli tosi kaukana tosta maalista. Mä haluan testaa, miten toi maali edusta pelaa nyt. Mulla on tällä hetkellä 1 ja 4 oli toi maali edusta tohon eka erään ja 2 ja 3 maalin takaa. Nyt mä vaihdan kaikille maali edusta. Onks One Teet tässä pelissä yhtä perseestä kuin 2 vitosessa? Kyllä ne on mennyt sisään, mutta ei samalla pinnalla. Mä oon 3 maalia nyt. Tää on mun 7. peli, niin 3 maalia nähnyt niillä vihreillä one-timerilla viivasta. Kyllä ne lähempää maalia on sit tosi hyvin. Vielä niinku ihan ykköstapoi tehdä maaleja, mut ei ainakaan tähän asti ihan yhtä OP kuin viime vuonna, mutta kyllä se on vielä tehokas. Hyvä puolustus. Ja Matthews. Hyvä, kato, tiivis keskusta. Kaveri ei pääse mihinkään, just näin. Loistavaa puolustusta. Näin, ja sitten tikkari pois sieltä. Raili.
Olisiko Matthewsille? Matthews laidasta. Matthews. Oi vitsi, kun ois päässyt snaipelle tosta Matthewsille. Matthews. Miten mä en päästä tosta noin? Faber. Nyt on one timer. Teemu. Granlundi ei laita. Come on, Mikke. Noniin, Teemu. Teemu Selänne. Maalias on hyvin jengi. Tää on se maaliosta taktiikka. Kattokaa kuinka paljon tuolla porukkaa. Onko jopa liikaa? Nyt ei ole kulmassa ketään. En tiedä, onko tää hyvä vai ei. Siis ihan sikainen jengi maalilla. Nyt on kyllä Teemu ihan auki. Vedetään. Vitsi lähti Charan vihreä. Oli ihan tyhjä maali. Mitä toi ei mennyt? Olisi kyllä voinut upota. Hieno. Noniin, sit mennään. Teemu. 1 kuukausi maksaa 500 €. Kato. Kiitos jäseneksi liittymisestä. Katon ihan kohta kuka. Saatiin Nieminenkin ääne. Mikke. Noniin, siihen väliin. Ja Shanahan ei lahita Killorni. Maalin takaa. Ja Shanahanille. Ai. Vähän nyt jäi piippu. Tää ei ollut ihan yhtä vahva erä kuin meiltä kuin se ensimmäinen. Mutta saatiin pelitasoihin. Sehän on se tärkeä juttu. Kyllä tässä huomaa, kun päästään hopeeseen. Eilen pelattiin siihen bronssitiedossa, niin nyt on vähän parempia vihuja. Kaikki mun vihuthan on myös tässä silverissä joo. Voi tulla vähän hikisempi striimi tänne yleisesti. Ei mitään. Kolmanteen erään mennään 1-1 tilanteessa. Leevi Heikkinen, kiitos paljon ykkösketjun liittymisestä. Come on, Leevi. Mistä toi Niemisen klippi on? 1 kuukausi maksaa 500 €. Se oli joku lähetys, missä Nieminen puhui niinku junnulätkän ja junnulätkän hinnasta. Hyvä ketju itellä toi Roenik Barkov Donoto. Roenik Barkov Donoto. Okei, eli sä saat tollasen +2 kokonaisuuden, eikö? Aika hyvän kuuloinen kenttä kyllä. Kun tässä seasonissa oli se 2 Chicagoa ja Suomi. Noniin, viimeinen erä. Haetaan se voitto tästä näin. Silleen vastustajalle ei ole maalin jälkeen ollut mitään, että ei ole mitään hätää, mutta peli on kuitenkin tiukka. Ei se tarvitse kuin yhden paikan lätkäs, kyllä tiedät. Hyvä blokki, iso blokki. Chara. Teemu Selänne. Laittaa Killornille. Killor laidasta. Killor. Ei kun oli suinut siitä välistä. Oliks vähän huono ratkaisu? En tiedä, jos voin laittaa niin. Ei oo menossa siitä. Okei, mitä tapahtui? Onneksi ei syöttänyt. Pomppasi jotenkin ihan ihmeellisesti. Nyt mennään Faberi. Välistä vaan, me päästään tosta. Ei päästä. Killorni. Noniin, Charan katviiva. Haetaan easy. Faber. Teemu. Pyörii ja hyörii. Viivan kautta. Nyt olisi maali ja ihan auki. Pikku maltti tähän. Chara. Hieno maltti. Killorn olisi viivassa. Nyt otetaan peli haltuun äijät. Ei haeta sitä ekaa tilannetta nyt. Mä oon vetänyt ollut aika suoraviivainen tässä pelissä. Nyt pelataan. Pelataan niinku olisi MM-skabat. Hapsi. Laittaa Killornille. Selänteelle. Hapsille. Ja sit lähtee kuti. Oli hyvä 2 kerroksen maski. Mä ajattelin, että toi voisi yllättää. Ja mä oon jumis täällä. Ai kun päästiin kaverin leikkaa keskelle. Aika helposti nyt päästi. Ikävä maali tähän kohtaan. Vielä pitkän pyörityksen jälkeen. Ehkä voisi Köysikin saada toi kiinni, mutta päästin kyllä liian helposti tuohon keskelle leikkaan. Onneksi on 10 kellos vielä, ei mitään hätää. Sitten vaan pitää tässä seuraava. Lapsi. Laina. Pate laina. Viivan kautta. Mulla on sikan jengi tuolla maaliin kyllä. Ei jotenkin nyt saa. Jotenkin ei saa tilanteet nyt luotua.
kiekkokontrollista huolimatta. Ei se tarvi kuin se yhä. Ei saatu ihan tohon pelattua. Ja kyllä se. Noniin, sit vaan vaihto. Shanahan. Uusi hankinta joukkueeseen. Brendan Shanahan tulee laidasta ja laittaa Näslundille, joka ei tee maalia tosta. Oho. Siitä olisi voinut kyllä laittaa. Hieno peli ja nyt kyllä kaverin volli otti ison kopi. Tää on ihan hädästä äijä. Huono syöttö. Viimeinen minuutti. Peli menee nopeasti. Iso koppi Kölsik. Pitää meidät pelissä mukana. Tätä tarvittiin. Näslund. Laidasta. Shanahan. Ui vitsi. Siinä oli keskellä. Oli tila. Mä en kyllä kerkeä tohon syöttöön mitenkä. Vielä olisi 30 sekkaa. Otetaan tosta tommonen kakkoskenttä. Laine. Ei vitsi, meniks mä väärään kulmaa? Dörtsi. 10 sekuntia. Matthews. Ja Patrick Laine! Näittekö mikä maalin kaveri iskee? Oi. Eikä tuu eka häviö vielä. No onpa vaikea peli. Sieltä se kakkoskenttä nousi esiin, kun maalia tarvittiin. Aivan loistavaa. Hyvä kakkonen. Come on Matthews. Vähän puskettiin sieltä keskeltä ja Matthews nousee laidasta. Hakee pikkusyötön sinne Laineelle ja siellä se on. Pate on ollut kyllä tän jengin isäntä. Kattokaa nyt, johtaa sitten jengin pistepörssi. Jatkoajalle mennään. Mä en oo muuten muuttanut mun 3v3 kenttiä. Mä en tiedä ketä siellä pelaa, toi on vähän ikävä. Mennäänkö me 3v3 ollenkaan, kun Teemu tulee täältä? Toivottavasti mulla on nyt Teemu siellä 3v3. Vitsi mä en muuttanut niitä. Pitää nyt toivoa, että siellä on jotain hyviä ei. Ai ei oo 3v3. Okei, no se on. Okei, loistavaa. Sitten ei oo mitään hätää. Joo, Pate oli sankari. Hyvä, ei oo 3v3. Loistavaa. Hieno seivi Kölsik. Nyt kävi tuuri mulla. Killorni. Teemu. Ei! Faber. Chara. Viivan kautta. Charalle vaan. Nyt homma pyöri. Ja vihreä lähtee. Volli torjuu. Noniin, kakkoskenttä. Ratkaiseeko ajat Patrick Lainetta homman jälleen kerran? Huomentakin, miten lähtenyt käyntiin aamupelit. Hyvin lähtenyt aamu käyntiin. Tää on eka peli, että toivotaan, että nyt ei tule vuoden eka häviö. Eihän se tuu. Mulla tulisi mieli toimittaa niin paljon tonne. Tuolla on niin paljon ukkoa. Raili. Matthews hakee. Onko Laine? No olis ehkä ollut. Ai. Nyt oli surkea syöttö. Oli kyllä vähän huonoa peliä sen ekaran jälkeen. Hyvä Kölsik. Kölsik ottaa iso. Ja sitten Dirty. Ups Junior. Tulee laidasta. Upsi. Dirtsille. Dirtsi! Mikä toi laukaus oli Dirtsiltä? Ei herran jestas. Olisiko Pate jopa tehnyt? No nyt tarvitaan vaihto tähän. Ykköskenttä. Ja Granlund. Mikke Granlund. Laittaa Teemulle. Teemu. Maalin takaa. Granlund. Mikke Granlund. Dominoi. Hakeeko ilmaveiviä jopa? Takas ränniin. Killornille. Teemu selänteelle. Teemu! Tolpassa! Ei voi olla totta. Jäätävä tontti Teemul tehdä.
Ei kelvon. Hyvän pyörityksen jälkeen. Hyvä puolustus. No niin, seuraava menee. Kolmoskenttä. Tää on hyvä, mulla on toi Nylander tossa noin. Nylander, kun se... Mikä sen nimi on se ruotsalaisen? Näslundi kolmosessa, niin mun kolmonenkin on hyvä. Näslundi. Laidasta vaan. Ja Shanahan ei laita. Come on Shanahan. Nois tehdään. Ei mene. Ja sitten. Morents. Nyt on, mikä thrilleri tää on? Ihan käsittämätön. Ykköskenttä. No niin Teemu, nyt pitää nousta esiin. Mä oon halunnut niitä näyttöjä sulta. Ollut vähän hiljainen Teemu. Mulla on tässä hutissa tähän asti. Ja se ei oo enää hiljainen Teemu selälle. Huhhuh. Eihän tää jääkiekkopeli voi hienommalla tavalla päättyä. Ai. Siis 4 sekuntia ennen loppualoitus. Siis tasoitus ja Teemu Selänne jatkoajalla. Come on. Iso. Teemulla 2 maalin ilta, Laine teki 1. Yksi kuukausi maksaa 500 €. Peacock, thank you for the 1 month. Membership, come on Peacock. Vihutarras pahasti lopussa. No joo, vähän rupesi jännitys näkyy, mutta toisaalta täytyykö sen verran sanoa nyt Vihun puolesta, että oli jatkoajalla varsinkin se yksi aivan avotontti, minkä se sai pelattua. Ja mun köysi kyllä pelasti sen, että tiukka matsi ylipäätään. Oli mulla kiekkokontrolli, mutta loppujen lopuksi eka erän jälkeen niin ei nyt ihan hirveästi saanut noita maalipaikkoja. Muista kaukalo, joo, se pitää kyllä ehdottomasti muistaa vaihtaa. Muutenkaan mä en oikein tiedä. Mulla oli heti vaikeampaa hyökkäyspää, kun mä laitoin ton maaliedustotaktiikan noille joillekin kentille. En tiedä, onko se sittenkään nyt niin hyvä. Eli hetki pieni. Eli nyt on muutamakin juttu, minkä mä haluan vaihtaa. Ensinnäkin joukkue. Mennään tänne taktiikoihin. Mä laitoin siis, mulla oli eilen 999. Se tuntui toimivan vähän paremmin. Ylipäätään. Niin mä laitan sama. 999. Se oli hyvä. Ei noikaan huono ollut, mutta ehkä musta tuntuu, että mun pelaajat liikkuu vähemmän ja sit mulla meni enemmän siihen vielä enemmän pyörimiseen kuin yleensä. Niin, otetaan pikkasen alaspäin täältä. Ja mä kokeilen aluepainostusta. Mä en oo kokeillut En oo tässä pelissä kokeillut, niin katsotaan miltä se tuntuu. Hyvä käydä tää alkuun jokainen noi taktiikka läpi, niin sit tietää sen, että millä kannattaa pelata. Ja se tarvii kun kerran about jokaista testaa, niin tietää heti, että mikä on hyvä ja mikä ei. Vaihdan kanssa näitä ihan pikkasen. Ei oo Eki Prime. Niin, en mä oo tässä pelannut, niin ei tietenkään oo. Pelannut huttia puoleen vuoteen. Mutta hei, vielä mennään voittamattomana, että ihan hyvin tää mun mielestä mennyt. Otetaan täältä tosta. Sitten Killorni. Tai tarvitaanko me ankkakenttää tohon YVlle ykköseen? Ei me kyllä oikeastaan tarvita. Joo, ei me kyllä tarvita. Me laitetaan itse asiassa Näslundi tohon ykkös-YVlle. Vaikka Näslundi pelaa kolmosessa, niin sit se voi tulla YVlle ratkaisee nämä hommat. Ja Patrick Laineen pitää siis ehdottomasti pelaa YVtä. Laine ykköspistemies tähän asti joukkueessa. Muista se kaukalo. MP mun nimi, kiekkoispoja. No se on aika mukava nimi. Joo, ei oo squad battle enää tänä vuonna. Se on korjattu tuolla Cup Chaseillä. Kyllä, juuri näin. Juuri näin. Tehdään rankkarit vielä, koska nuo rivalspelit voi tietääkseni mennä rankkareille, niin me tarvitaan sinne hyviä vetäjiä. Luotetaanko me Charaa rankkareissa? Ehkä mä laitan mieluummin ton Patrick Laineen. Chara ja Matthews. Jes, joukkueen identiteetti. Nyt tää typerä eurooppalainen stadioni pois. Siis tässä pelissä mun mielestä toi kansainvälinen jää, se pitäisi olla niin paljon lähempänä tätä Pohjois-Amerikan kaukaloa. Eli tää on kai sitten
Pohjois-Amerikassa. Noniin. Ja pitääkö mun tehdä muuta? Ihan kun mun olisi pitänyt tehdä jotain muuta. Taktiikat, kaukalo ja ei kai mulla välttämättä sit muuta ollut tähän kohtaan. Tuoretta ja keräilykortteja pitää katsoa sit kun noita saa lisää kerättyä, että mihin noitakin käyttää. Iten en osaa tehdä maaleja. Se on aina uuden NR-alus kaikilla vähän vaikeat sen kanssa, mutta aika nopeasti se tulee aina selväksi, että miten niitä tehdään. Ootko free to play vai käytätkö rahaa? Mulla on 50 käytetty jengi. Plus ne pre-order-pisteet, mitä olikaan. Eli Hetkinen. Nyt katsoa täältä ne, noi setit. Mitä täällä seteissä on? Täällä on niin tää Fresh Ice, näitä kolluin mä saan. Matthew Tkachuk-setti. Vaihda 81 kokonaisuuspelaajia Matthew Tkachukin tuoretta jääpelaajan. Nää ei ole kyllä kauhean hyviä nää tuoret jalkapalloja. Iso seteli. 26 looks good. Counting down the days until I'm over the legend. Nice rally English. Peacock, thank you for the donate, man. Much appreciated. 30 Australia. Oh my god. Yeah, man. Not long, right? Iso seteli. No niin! Ja homma jatkuu. Sitten. 7. peli vai 8. peli jo rival. Ja eka peli pienellä kaukalolla. Nyt on niin ihanaa. Kattokaa nyt. Ei oo tämmönen lentokenttä, missä me pelataan. Heti tuli parempi fiilis. Killorne. Taittaa viivaa. Charalle. Ampuu. Hei, ja siellä on maali pois paikaltaan heti. Mitä ihmettä. January 30th. Come on, Peacock. Jos me otetaan työntö tähän. Ei, kun viho hassasi ihan täysin. Riley. Patrick Lainelle. Joukkueen kapteeni. Kuulostaa vähän oudolta. Mut Pate. Siis ihan käsittämätön kaveri. Kato kun se ui tohon maalille. Pate. Mitä ei tehnyt? Viivan kautta. Patrick Laine. Nyt mä yritin jotain ihan ihme vilppiä. Yritin siis vanhaa aikaista, niin lähti tommonen. Haps Junior, Barkov, Hanko. Barkovin kortti mielenkiintoista. Jännä nähdä miten toi pelaa toi kortti. Hyvä Riley. Sitten. Haps Junior. Päästäänkö me tästä keskeltä? Kakku tämmönen Laine. iso seteli. Iso seteli. Nyt on Pate. Pate! Oi! Kattokaa miten se ui sinne. Samu 12 €. Come on, Samu. Let's go. Miten päivä lähtenyt käyntiin? Loistavasti. Aamu Red Bull, aamupelit, uusi NHL. Mulla on kaikki hyvin elämästä tai niinku täällä. Ja Montsan viikonloppu formuloissa, seuraatte formulaa. Mun lempi viikonloppui. Seuraa sitä lajia. Kaikki hyvin. Elämä hymyilee. Kertokaa mulle chatissa, kuinka kauan te luulette, että mun voittoputki kestää? Mulla on nyt siis 7 voittoa 0 häviöä. Milloin mä häviän mun ensimmäisen pelin? Onko heti? Granlund viivastaa. Ei vihreät one-timerit. Kyllä ne paukkuu vielä jatkat. 50 voittoa olisi ihan älytön. Ei siinä olisi. Muistakaa, että nämä vastustajat koveneekin koko aika. Että ei kyllä helpolla tule. 11.79 peli. Joo. Aika iso varianssi siellä chatissa. Morandi keskeltä. Faber. Näslundi. Chara. Näslundi. Kaveri ottaa boksi. Shanahanille. Shanahan. Ammutaan räpylällä. Morentsi. Yritin kanssa vetää. Faber. Shanahanille. Morentsille. Morents. Siinä olisi ollut Teemu keskellä, mutta en saanut laitettua. Perhana. 2-7. Heti. 15-13. 14. Joo.
Onks paketteja tänään? Tuskin tulee. Mä oon ihan tyytyväinen nyt tähän alkujengiin. Ei tässä nyt oo mitään. Me voitetaankin pelejä, niin eihän tässä tarvii mitään pakkoja nyt ostaa. Kyllä mä käytän minimaalisen määrän rahaa kuitenkin loppujen lopuksi. Kyllä mä välillä tuun varmaan jotain pakkoa jostain, mutta niin kuin ihan käsittämättömiä määrin. Näslundi. Selänne. 2-1. Kokeillaanko vihreät one-timeri? No sehän lähti hienosti. Olipa surkea ratkaisu. Näslundi on jostain sit rystypuolella siellä. Selänne. Siellä olisi Mikke. Me vedetään Dirtsin kautta. 1-3-1 YV. Nyt on vähän outo setup. Ei oo one-timereita. Teemun kautta. Teemu. Raili. Näslundille. Näslundi. Väli. Granlundi. Mikke. Dirtsi. Raili. Nyt on pitkä pyöritys. Missä ratkaisut on? Missä ratkaisut on? Näslundi. Siellähän se on, mut ei. Joo, vähän ja piippuu nyt. Toi YV. Jes. 3 minuuttia jäljellä erää. Tehäs maali vielä tähän. Matthews kakkoskää. Onko Patelainen jopa kentällä? Tekeeks Pate taas? Päästäänkö me tohon keskelle? Ja Railille. Mitä? Mistä se? Miten se vetää ohi tosta? Siis okei, tää aluepainostus on ihan hirveä. Nää pelaajat ei liiku mihinkään. Mä en jotenkin tykkää tästä yhtään. Mä en saa niinku liikettä tähän niinku kentälle yhtään. Vähän raskasta kyllä. Annetaan vielä toinen erä kuitenkin tolle aikaan. Tuolla ei ole edes järkeviä pakkoja avata. Niin, se on totta. Alright, semmonen eka erä. Ei jotenkin nyt puuttu semmonen tietty vaarallisuus tästä pelistä. Mä en ollut yhtään vaarallinen nyt tohon erään. Ehkä se johtuu tosta aluepainostuksesta. Kun musta tuntuu, että mun niinku, tosta näitte tosi hyvin. Mun pelaajat ei oikein niinku liikkunut. Eli taktiikkaa. Viime pelin alussa mä pelasin tosi hyvin, kun mulla oli maalin takaa 2 ja 3 ja sit maalin edusta 1 ja 4. Niin mä teen ton sama. Kokeillaan tota samaa. Mä laitan 4 aluepainostuksella. Katsotaan, mitä tapahtuu. Vastustaja oli ihan sairaasti Lukon pelaajia. Ai jaa, en huomannut edes. Ootko hävinnyt vielä peliä? En oo, tää on 8. matsi. Nyt tarvitaan johto tähän näin. Se olisi tärkeä. Faber. Chara. Nostaa alueelle. Laitaa Faberille. Killorn. Täällä ei on tiivis toi keskusta. Ei haittaa kun Faber tulee. Heittää sen räpylä ylös. Aika nätti. No niin. Kiitos Ismo. Hieno snaippi. Musta tuntuu, että mun tässä välillä enemmän nois. Toi on tosi ärsyttävää vastustajalle toi niinku pyörittäminen. Kyllä te nyt tiedätte, kun te pelaatte huttia ja sit vihu pyörii sun omalla. Sä teette saa sit kiekkoa pois puolustusalueelle. Sehän on todella rasittava. Mut mun pitää välillä siihen saada noita tommosia snaippeja mukaan. Vähän niinku tommosia äkäisiä ratkaisuja. Että ei aina oo selkeä, että mä menen tonne kulmaan päin. Mä oon kyllä iloinen ylipäätään. Tää vuosi on lähtenyt mulla tosi. Viime vuonna mä taas hävisin aika paljon hutis alkuun. Nyt on ollut niinku hyvä meininki kyllä. Peli on peli alkuun paljon paremmassa vaiheessa kuin viime vuonna. Apsi. Matthews laidasta. Oisko Patelainen siihen? Oisko se Patelainen siihen ja tolpassa? En tiedä, ootteko huomannut saman, mitä jos ootte pelannut, että siis tolppia tulee ihan käsittämätön määrä tänä vuonna. Siis ihan sairas määrä tulee tolppia. Niinku, mä sanoisin, että tuplasti triplasti enemmän kuin viime vuosina. Oi, kun oli Apsilta nätti haku. Kiinnostais kokeilla sitä vanhaa aikaista. Ja Matthews siitä, Lundqvist torjuu. Tää kaveri on varmaan ottanut se ikoni Lundqvistin sieltä pakasta. Siitä on Priorder pakasta. Apsi. Teemu Selänne, siellä se on rystyllä vetää. Iso Teemu. Nyt saa itkeä, nyt saa huutaa! Suomi voittaa lohkon.
Onko tänä vuonna mitään isoja turnauksia? Ei ole vielä tiedossa. Me järjestetään Ensen kanssa tänä vuonna. Itse asiassa nyt ihan siis lähipäivinä tulee julkistus siitä, lähiviikkoina. Niin se voittamattomat NRS 2v2-turnaus, mikä me järkättiin viime vuonna. Siinä tulee olla kilpasarja ja harrastusarja tänä vuonna. Sehän oli viime vuodenkin isoin turnaus. Pitää toivoa, että tänä vuonna tulee sitten muitakin järjestäjiltä. Mikke? Koska Teemulla. Teemu. Oi, kun se on. Mikke. Haen etukulmaa, mutta ei uppo. Faberin lasit on kyllä siistit. Jep, tommoset Harry Potter-lasit. Mä tykkään kanssa. Mitä mieltä olit NHL 26? Jos meet mun YouTube-shortseihin ja katot mun viimeisen shortsin, niin siinä mä kerroin ihan täsmälleen, mitä mieltä mä oon tästä pelistä. Shanahan. Ja tuurilla menee sisään, mutta kun laittaa maalille painetta, niin hyviä asioita tapahtuu. Menikö jostain jalat sisään? Tuo oli kyllä vähän niinku Brendan Shanahanin näköinen maali. Siellä itse asiassa kaveri laittoi omiin tuolta takatolpalta. Milloin pulju ykkösen? Sehän olisi. Noniin. Loistava toinen erä ollut. Ollaan saatu vähän Pari tärkeät häkkiä tähän Faberin snipe. Teemun takatolppa. Toi nyt oli vähän tuurin toi. Teemu Selänne. Kelinas. Morandi. Patrick Laine. Iso seteli. Iso kölsik. Kato kohta. Kiitos paljon Donatesta. Bojamin. Selänne. Olisiko Patia vaan? Mä en tiedä, onko nuo ohjurit hyviä tänä vuonna. Mä oon aika paljon hakenut niitä, kun ne on ollut viime vuosi hyviä. Jones Fiin, kiitos 2 eurosta. Iso seteli. Laitas tosta. 3. ketju. Ei voi olla totta. Almari. Siellä Lukko pelaa. Onks toi Niklas Almari? Epsi 98, kasvattaja. Mä oon ollut monta kertaa jäällä sen kanssa. Jos on sama mies. Junioration. Quenville 1 alkaa tapahtua. Onks lakko taas tää? Lakko! Ei taida olla ihan... Real lakko taitaa olla tanssimassa tällä hetkellä. Mikä on paras NR, mitä oot pelannut? 14, 17 ja 19 on ollut niinku koko vuoden mittakaavassa niin mun lemppari NRit. Pulju olisi kova tohon Laine ja Matthewsin kanssa. Oisko? Pulju sinne. Ei oo Pula-Aho, vaan on niinku... Pula-Mat. Kavo. Faberi. Tää on oikeesti... Mä sanon, että tällä hetkellä, jos mietitään pelin parasta pakkia, niin... Mä en tiedä, mikä kortti voi olla parempi kuin toi Faberi. Siis ihan oikeesti. Siis toi on niin käsittämättömän hyvä kortti, että... Viiva ete. Ei! Väkölsik, iso. Chara. Selänne. Teemu. Laittaa Granlundille. Granlund. Mikke Granlund ui sinne, mut ei laita. Ja Teemu. Teemu karvaa kiekkoa pois, niinku kuuluukin. Morandi. Keskeltä. Tää on ihan muu. Ei mitään hätä. Killorn. Siis mun on pakko laittaa toi kiekon varjo isommaksi. Siis mä luulin, että tossa oli Killornin kiekko vielä lavassa, niin se oli tuolla takana. Laine. Ja Patrick Laine. Miten ei laita tosta? Missä semmonen Paten putti-animaatio? Tosta olisi voinut putata niinku par 3 golfkentällä. Teemu tulee. Ei mihinkään. Keskusta on tiivis. Ja Kölsik. Siis toi Kölsik, jos te niinku veskaria etitte, niin en tiedä, mutta ei toi Kölsik niinku, siis toi on ollut aivan käsittämättömän hyvä. Nää veskarit on muutenkin parempia tänä vuonna, mutta ei mulla niinku noin hyvää veskaria ollut hutissa vuosia, mitä toi Kölsikki nyt on ollut. Matthews.
Ilmaveivi. Joi. Siitä kun olisi päässyt naulaamaan. Ja no, Matthews laidasta. Apsi. Laineella. Patrick Laine. Keskeltä. Oi. Mikä maali! Toi uusi Toe Drag-veto on ihan käsittämättömän hieno tässä pelissä. No onpa vaikea peli. Siis ihan käsittämättömän nätti. Hienoa. Alkaako Unk-status vaikuttaa silmiin jo? Mulla on kyllä siis pitkään ollut huono näkö, mutta kun se menee huonommaksi koko aika, niin se on vähän huolestuttavaa. Mun siskolla siis on joku -5. Jos tiedätte, ymmärrätte yhtään mitään, niin mun sisko on siis aivan niinku sokea. Se ei näy mitään se. Mulla on aina ollut vähän iisempi, mutta nyt on niinku viime vuosi ruvennut tulee. Mulla on -2. Itellä. 4 minuuttia kellos ja hieno save Köysikiltä. Ei laita Barkovi tosta. Tää tuntuu tää peli. Kohti 8 voittoa. Shanahan. Kaunistaa. Ja Riipoinen, no mitä ihmettä? Mitä tossa tapahtuu? Brendan Shanahan vaan möyrii tonne maalille. Ei ole lasten katseltavissa tämä. Näytä jengi pelin jälkeen. Joo, voin näyttää kyllä. Miten voi määrittää suunnan spinoramassa? Siis sinne päin, mihin niinku suuntaan sulla se vasen tatti. Jos sulla on vähänkään oikealle tai vasemmalle sen, niin se tekee sinne suuntaan sen. Jos mulla on vähän vasemmalle, niin se on just noin, mitä mä sanoin. Ja olipa nätti. Ihan niinku esimerkiksi, jos sulla on vasen tatti kello 5, kun sä teet spinarin, sit se tekee se oikealle, jos sulla on se kello 7, se tekee se vasemmalle. TMS. Hieno Köysik. Stone. Markku Kivi. Heiskaset eloi. Sytyn kyllä silti äijälle. Mä oon aina tykännyt Stonesta. Mua harmittaa, kun mä myyn sen pelipaidan pari vuotta sitten rehellisesti. Ai vitsi, kun mä ei laittanut. Stone. Kattokaa nyt Mark Stone. Huhhuh. Kyllä mulla on yleensä ollut fiilis koko aika. Siis koko aika, kun mitä enemmän pelaa, niin sitä parempaa tää mun hyökkäys on. Jatkuvasti enemmän ollaan vaarallisia. MP Jyp. Ei sytytä Jyppi. Ainoa mikä mulla on Jypistä tulee aina mieleen on Valtra ja traktorit. En tiedä onks muilla sama. Chelsea menee ainakin joka rysty ja kämmen läpäristä sisään. Siis ton mä oon huomannut tässä pelissä. Siis läpiajot on ihan käsittämättömän helppoja tässä pelissä. Ei ollut helppo reitti. Jätkä pelasi niinku helvetin hyvin ja meni tosi kova eteenpäin. Golfstreami Teemun kanssa. Oho! Jos Teemu kutsuu golfkentälle, niin mä menen kyllä ihan eniten. Kutsuu odotellessa. Kysymys kuuluu, mitä se Veska teki. Näytti ihan skinnerit viime poffeissa. Siis Aimblur, noi on erilaisia noi veskarit jotenkin. Tai no siis totta kai kaikki nyt on nähnyt sen. Mun mielestä niillä on niinku mä oon yleisesti tykännyt kyllä noista veskoista. Ne on ollut parempia kuin viime vuosi. Et nyt ei ainakaan tuu sitä tyhmää juttua, mitä on ollut, että mitä on ollut 24 eteenpäin, että ne jää niinku perseelleen sinne maahan ja ei pääse ylös. Nyt ei tuu semmosia, mutta tulee niiltä silti tyhmiä juttuja. Anteeksi. Mä katon nyt nää, tässä on mun kamera-asetukset ensinnäkin, jos haluatte katsoa, niin näette tästä. Ja nyt mun pitää muuttaa tää, kiekon koko on ihan ok, mutta se korostus. Mä tarviin vähän varjoa siihen, että mä näen missä se on. Ymmärrän, että sit kun tulee ikää enemmän tai jos ette näe, niin te tarvitte se iso kiekko sinne. Ootko vielä päättänyt, millä aloitat franchise-mode? Joo, Pittsburgh Penguinsin lähetään. Tulee olemaan mielenkiintoinen jengi.
Pitää toivoa, että jotkut on jaksanut tehdä rostereita. Mä aloitan sen ensi viikon keskiviikkona. Siellä olisi noita rostereita tehty. Jes, mut 8-0 ei kai tässä ole tällä hetkellä mitään. Mulla on itse asiassa jotain kortteja täällä pakkoja ehkä. Joo, nää on nää collectiblet. Katsotaan nää nopeasti. Mulla olisi myös 14 tonnia äijät kolikoita. Saisko tolla jotain? Early Access Premium Pack. 4 itemiä ja pakollinen 75 plussa. Okei, eli tuskin on mikään niinku huikee. Mut katsotaan nyt varmuuden vuoksi. Joo, ei napsunut. Mut lisää kultakortteja. Kaikilla korteilla on arvoa kuitenkin. Ei mua se Ice Cage kiinnosta. Mutta itse asiassa tää on hauska juttu, mitä mä en nyt tänne sanoa ennen. Et mä oon pelannut sitä Teo Kolehmaisen kanssa, niin pelattiinko me B2 samassa lätkäjengissä? Lätkäjengissä silloin. Osta Cale Makar, Nathan McKinnon. Joo, no siis... Joo, fanit haluu tommosia monen sadan tonnin pelaajia, mutta mulla on vaan 15 tonnia tällä hetkellä. Mutta täytyy sanoa, että tällä hetkellä on hyvä aika ostaa pelaajia, koska kelläänhän ei ole vielä kolikoita, niin musta tuntuu, että korttien hinnat on tällä hetkellä paljon halvempia esimerkiksi, mitä ne tulee olemaan tossa, kun tää peli tulee kaikille ulos. Et Teo on ihan semmonen, Teo oli... Vitsi kun mä oikein muista, me ei niinku ihan hirveästi juteltu silloin, mutta... Nokin jonkun verran. Mä en muista millainen Teo oli. Mun mielestä Teo oli pakki. Semmonen aika peruspakki, ehkä vähän enemmän kiekollisempi. Jos mä en nyt ihan väärin muista. Kyllä se oli oliko se hyökkää? Ei, kyllä se mun mielestä oli pakki, joo. No mut katsotaan hei. Ketäs pelaajat sais? 83 on verran vaikka. Okei, 83 ei riitä. Hillary Knight oli muuta. Oliko NR 23, niin Hillary Knightin kortit oli siis ihan käsittämättömän hyviä. Mä saisin äijät Matthew Tatsakin. Se johtuu varmaan siitä, että sillä on 83 nopeus, niin jengi ei arvosta sitä. Okei. Elite Prospectissa näkyy DV vai F. Niin, oisko se pelannut sitten ehkä molempia, sen takia mä oon vähän... Mut kun ei mulla jäänyt Teosta mikään semmonen kovanaama viba silloin, tiiäksä, siihen aikaan. Se ei silloin tainnut harrastaa vielä vapaa-ottelu. Ehkä se just aloitteli just niihin aikoihin. Katsotaas 82 sitten. 82-setkin voi olla kyllä hyviä. Varsinkin ehkä vois yrittää katsoa niitä kemia-juttuja, koska nehän on tosi tärkeitä tällä hetkellä. Mutta mua nyt yleisesti vaan kiinnostaa, että mun budjetilla tällä hetkellä ketä täällä sais. Siis Teppo Winnipeg. 15 tonnia. Mulla on kyllä pakisto jo hyvä. Siinä olisi fiilistä, mutta se ei niinku auta mun jengiä kauheasti. Mä luulen, että mä säästän vaan noita kolikoita. Täällä ei ole mitään semmosia niinku selkeitä, jotka parantaa mun joukkuetta. Niin mä luulen, että mä menen tällä ja mä säästän noita kolikoita. Joo, ei täällä ole mitään niinku semmoista selkeät. Tatsuk jengi. Tatsuk Teemu rinnalle. Mut sit mun Anaheim-kemia plus 2 kokonaisuus lähtee, niin en mä halua sitä tehdä. Tässä on mun joukko ja mun pitää tosiaan näyttää tää. Tältä näyttää jengi tällä hetkellä. Tosiaan Anaheim-pelaajista saa tässä nykyseasonissa plus 2. Sitten kun mä saan vähän enemmän kolikoita, niin mun pitää katsoa, että mä saan mahdollisimman paljon näitä ketjuyhdistelmiä, koska näistä on siis ihan käsittämättömän iso hyöty. Varsinkin näistä kokonaisuuksista ja kykypisteistä. Eli tarviiks Floridan pelaaja? Mä mietin sitä Tatsukkia. Floridan pelaaja pitäisi olla keskellä jossain kentässä. Vai meinaaks tää, jotkut varmaan tietää jo, kun ootte testannut. Tässä lukee St. Louis, Florida, Ottava. Niin meinaaks tää niinku pelipaikoittain, että St. Louisin pelaaja pitää olla vasen laita ja Ottavan oikea laita? Vai voiko se vaan niinku olla ihan, voiko se vaan olla se hyökkäyskenttä, että siinä pitää olla noin jengit? Ei oo paikoilla välillä. Noniin, kiitos. Tämä selkeä. Ei toi kyllä helpottaa näitä sitten.
Mut joo, mä luulen, että vähän enemmän pitää pelaa, niin sit me voidaan ruveta enemmän katsoa noita. Turha tässä vaiheessa mun minimaalisilla budjeteilla, niin rupea katsoa noita. Hyvin on mennyt pelit tällä nykyjoukkueella, kun laitettu vaan niin sanotusti parhaat askiin. Ja laitettu vaan siihen Anaheim-kenttään sitten. Näkyykö missään kohtaa leaderboardia? Näkyy. Itse asiassa voidaan, hyvä kun sanoit, voidaan tähän kohtaan katsoa sekin. Mä en oo itse asiassa kattonut leaderboardia vielä. Ja vink, kannattaa lämätä Charalle. Se on yleensä. Mistä se näkyy muuten? Nämä on uudet nämä valikot. Eihän mä... Valitse tila, ei oo tuolla. Mestarit, kauppa. Arvopeli, sijoitukset ja palkinnot. Onko se täällä? Kausitiedot. Ei oo täällä. Okei, ehkä mä nyt löydä sitä. No, eikä se jostain löydy. Mä tiedän, että se on täällä jossain. Tuolla, näytä leaderboard. Se oli startti. Startti, kun painatte tässä. Omat leaderboardit, kausi. Mä oon siellä 415, 8-0 rekordilla. Mennään kattoo ihan tonne kärkeen. Kuinka paljon jengiä on jo pelattua täällä kärjessä? Top 100. Ketkä on pelannut eniten? Peli tuli eilen 7. Täällä on kärjessä Fasi, 28 peliä. Nopeastihan nää saa kiinni. Oudi on paras, joka ei ole hävinnyt. 18-0. Se on jenkki. Vai kanukki. Ei kun kohti seuraavia pettymyksiä. Paitsi tällä hetkellä ei ollut pettymyksiä. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tätä tänään aktiivisella pelaamisella. Voitte tai kuolema. Paljon McJesuksella hintaa tässä kohtaa peliä. Osaako joku chatissa sanoa paljon McDavidilla hintaa? Miksi piti aloittaa näin aikaisin kun nukuin? Mä ilmoitin tää jo maanantaina, että tänään striimataan 10. Ja sama huomenna. Huomenna kans 10. Tulee ole aikaiset aamut nyt tänä viikon loppuna. Päästä kattoo liveä myös jälkikäteen. Että... Varmaan 415 Onko se niin paljon? Mitä? Trend Dubs, what language? Finnish. Suomi, Finland, perkele. Nudetti. Noniin, sit mennään. Tää on tuttu pelaaja viime vuosilta muistaakseni. Mun mielestä on pelannut ykkösdivari. Lisää haasteita. Meidän voittoputki. Me ollaan hyvissä tällä hetkellä. Peli tuntuu hyvältä. Pitää jatkaa nyt siitä. Rallund. Selänne. Teemu keskeltä. Siinä olisi Mikki ollut välissä, mutta ei ihan. Vedetään vaan. Saadaan vähän pressuremittaria ylöspäin ja paine tonne noin. Reo. On toi pääs ohi tosta. Okei, nyt mä nukun tuolla takatolpa. Onneksi sain kiekon pois. Charalle. Ja tarvitaan vaihto. Tarvitaan vaihto tähän kohtaan. Sinne Matthewsille. Matthews. Alas. Ai. Dirksy. Patrick Laineelle. Laine. Mun tuli se räkiboosti, pelaajat hidastui, niin piti vetää. Tai sit Laine oli vaan muuten vaan hidas. Ei se kyllä noin hidas pitäisi olla, mitä se tossa tuntuu. Ei tuu siitä. Siinä on keskusta tiivis. No, mitä mä saan kiekkoa pois? Anteeksi. Keskusta on tiivis. Tässä ollaan. Ei oo pääsemässä keskeltä. Tiukka puolustus. Hienoa. Ei tuu siitä. Hyvä, Köysik hoitaa noin pienen kulmapedot. Ei oo hätää noissa. Sitten käännetään. Olisiko Näslundi? Oha se. Markus Näslundi. Laittaa Markku Stoneille. Ja Stone! Eitö! Hyvä hyökkäys oli. Salmin välissä ollaan. Bellamer laidasta. Oho, mihin mä vedän? Hyvä, ihan täydellinen blokki tohon kohtaan. Sitten Stone. Morentsille. Morents laidasta. Morents.
Laittaa alle Näslundille. Morgan Riley. Tosta vois vetää jo. Riley. No mun piti Rileylle laittaa. Mutta on ihan hullu rystykuvio tuolta noin. Pikku paine voi antaa. Ei saata kiekkoa pois. No niin sit vaan herää. Hyvä blokki. Puolustus pelaa, nyt pitää saada vaan hyökkäyspelikuntoon. 250 on halvin McDavid, okei. Hyvä aloitusvoitto. Sitten. Olisiko Teemulla? Teemulle lätty. Teemulla. Ei päästä. Killorni. Tolpas vähän oli pieni kulmakin. Teemu. Ja Teemu hakee siihen etuseen. Hyvä koppi. Todella monella on toi volli maalis. Onks toi joku metaveskari vai onks toi ihan niinku, onks toi vaan niinku sattuma ja tolpassa? Siis tänä vuonna tulee ihan sikana noit tolppia. Ei ollut mikään paras ekaerännyt multa. Suunta on ylöspäin. Noniin, kamo. Hyvä toinen erä tähän. Shada. Granlund. Teemulla. Ja Mikke Granlund. Ei vitsi ja johonkin. Tai sieltä omaa jalkaa tossa noin maaliajassa. Oli hyvä hyökkäys kyllä. Laittaa one timer. Ei laita, mutta Kösik hoitaa. Kösik tietää, että mulla on syöttö ja silloin veto. Laidasta. Killorni. Läpi. Hieno passi, mut mikä koppi Vollilt. Herra jestas. Siinä oli vaikka laittaa 1-0. Seuraava menee. Seuraava menee. Sitten työntä. Laine. Patrick Laine. Ei laitaa. Come on, Pate. Oho, nyt oli vahinkosyöttö muuten. Mutta oliko jopa taktinen itelle? Mylly pyörii vaan. Ja vihreetä. Kyllä se vihreä vielä toimii äijät. Dirtsi painaa. Mä en kyllä tykkää tosta maalista yhtään. Toi pitäis mennä niin paljon harvemmin sisään tuolta viivasta. Siis joku Sean Dirtsi pelaa tuolla niinku joku... Sieltä lähtee niinku joku Patrick Laine one-timeri. Kauan tää live kestää? Yhteensä 2-3 tuntia. Nyt ollaan tunti vedetty. Volli tulee aloituspakasta monella. Niin, okei, sen takia se voi olla. Joo. Mut hei, tärkeä maali. Dirtsi. Morents. Näslundi. Meni väärälle. Siinä oli, jos näitte, niin siinä oli Dirtsi tassin keskellä. Mä yritin sille vetää se one-timer. Ja Botti Riley veti aivan levyiksi. Laine. Pate. Laidasta. Yritin Toudrekin. Bojamin. Ja takatolppa. Mikä koppi. Tyhjä maali. Ei Volli päässyt ylös. Nyt oli ensimmäinen kerta tässä pelissä, kun tuli semmonen animaatio vastustajan veskarille, että se ei oikein pääse liikkua tuolta. Noita ei ole ihan liikaa näkynyt. Katsotaan uusinta. Joo, sinne se jäi vähän niinku makoilemaan. Onko 2-6 kaupoissa? Siis kaupoissa on ensi viikon... Onko se perjantai? Joo, ensi viikon perjantai. Lisää vaan. Nyt on ollut hyvä setti. Ja Matthews. Patrick Lainelle. Siis tää kypärätön äijä Laine Matthews. Siis ihan uskomaton ketju. Siis aivan niinku unbelievable. Faber. Tiivis paketti. Ei pääse. Kyllä se hoitaa. Faber ei menetä tuolla. Kyllä te tiedätte Faber. Se on luottoäijä. Faberille. Selänteelle. Laittaa Granlundille. Killor. Keskeltä.
Killorn haastaa itse ja on se. Anaheim Ducks legenda Alex Killorn. Vähän ylipalkattu IRL:ssä. Tuli aika halvalla mun joukkueeseen. Tuli vaan sen takia, että se saa Anaheim Ducks kenttää +2 kokonaisuudet. Uusilla ketjuyhdistelmillä ja sieltä se painaa. Milloin uutta Bia Pro-jaksoa? Maanantaisi lives kello 15 aina Bia Pro. MP Frisbee Golf. Se on mökkipeli! Mennään Morentsin kautta. Raili ja vihreät. Veskareilla on vaikeuksia noiden vihreiden kanssa. Tää on ollut kyllä loistava erä tähän asti. Huomenta taksu. Ehlersillä kiire. Hieno. Oisko laita? Ai, kun ei saa sitä. Stone. Ai, huono syöttö. No mut ei mitään. Pomppii takas. Stone laidasta. Mä saan sen tosta. Kattokaa Markku Kiveä. Kattokaa Markku Kiveä. Herra jestas, kun painaa siitä etusesta. Tää oli hyvä erä. Jatketaan sama. Frimal voi ansaita miljooniikin nykyään. Joo, mä en seuraa niinkun yhtään. Mä oon elämässäni nähnyt ehkä 3 klippiä jostain Frisbee Golf-kisoista, mutta ei oo ollut mun radarilla niinku ollenkaan. Hankin Rinne 84. Hei, miten te voitte edes ehdottaa mulle uusia veskareita, kun te ootte nähnyt, miten toi Kölsikki on pelannut? Kölsikki on ollut ihan käsittämättömän hyvä. Ja hei muuten, nyt tämmönen välikysymys. Ihan yleisesti. Tää on ehkä enemmän ihmisille, jotka katsoo niin kuin jälkikäteen, mutta ylipäätään. Niin tykkäättekö te, että tää chatti olisi pois vai onks tää niinku hyvä, että se on tossa? Do you like the chat on the left or no? Kaikki, jotka katsoo livessä, niin pystyy lukemaan tuota chattia niinku siitä videon vierestä, mutta toi on enemmän niille, jotka pelaa niinku, tai katsoo ehkä niinku jälkikäteen, että kiinnostaako teitä toi chat. Aika paljon boys. Interesting. Hyvät näkyy, niin voi katsoa full screen. Niin, no joo, no se on kyllä. Teemu. Kertokaa mielipiteitä. Teemu. Ja Killorn takiksella. Ei laita. Killorn. Siis miten tää Killorn on näin hyvä? Siis 7 overall. Tekee ihan mitä haluu. Chara. Ampuu. Melkein menee volli pöksyistä sisään. Teemu. Mä venään tähän keskelle. Hyvä Chara. Iso. Sitten Teemu. Granlund. Faberille. Laitetaan Teemulle. Teemu Selänne. Onko lämäri etu se? Pitää testailla vähän erilaisia vetoja. Mitkä menee, mitkä ei. Kyllä Teemu on nyt parantanut tasoa. Teemu on parantanut tasoa avauspäivän jälkeen. Me pidettiin Teemulle puhuttelu ekojen pelejä jälkeen, että pitää pystyä Teemu parempaan. Ja se on pystynyt. Se on parantanut. Ja Patrick Laine siellä se olisi ollut se one-timer. Lähti jotenkin tosi hidas syö. Laittaa takas. Miten mä en saanut tuota kiinni? Mä luulin, että mä luin toi ihan täysin. En saanut Laineelle. Perhana. Hieno Matthews. Laine. Ei laita. Raili. Ja vihreätä lähtee ohi maalista. Tää ei kyllä jopa hallitse enemmän sitä ekaa erää kuin minä, mutta tää peli on kääntynyt ihan päälailleen tässä 2. ja 3. erässä. Mudet L. Tiukka on. Tiivis on keskusta. Tiivis on. Ei tuu sieltä.
Joo. Kato, tiivis on. Otetaan toi pois. Nyt pääsee keskeltä vetää. Mut Kölsik. Siis ihan uskomaton kaveri. Nyt syötin vahingossa vielä tosta Shanahanilta. Ei se mitään. Ei ole valitus noista lättysyötöistä. Joo, mä oon laittanut jo. Se ei oo hyvä. Oi, kun ois kämmenelle tosta vielä. Hyvä haku. Ja ripari sisään Shanahan. Shanahan on tommonen aika likainen kaiffari. Se on aina tuolla maali eessä. Faber. Näsundi. Morentsille. Morents. Miten ei tehnyt tosta? Segui. Noniin, minuutti kellos. Kyllä me hei äijät Olof. Mikä se Olof? Olaf Kölsik, joku tämmönen. Kyllä me Kölsikille pelataan 0. Kutia vaan. Mikke Granlund. Faber. Ja sieltä Zara vetää, ei mene. Millainen toi Faber on? Ihan käsittämätön. Siis mä en voi kuvitella, että tässä pelissä olisi parempaa pakkia tällä hetkellä kuin toi Faber. Siis tää on aivan isäntä toi 84. Toi 91 nopeus tuolla pakin paikalla, niin tässä vaiheessa vuotta, niin on kyllä ihan killeri. Hyvä niitä, 20 sekuntia. Ei voi päästä tuolta. Ja Bojamin. Taasu. 13 sekuntia. Tiivis keskeltä. Just näin. Ja näin, hieno voitto. 3-0. Semmonen vakuuttava esitys. Kaunistellaan vielä lukemiin. 4-0. Hienoa. Onko näkyy vielä yhtään makaria? Ei oo kyllä. Barkov vai Manner? Meinaatko Marneria? Kyllä se Barkov on. Hei, mun rakkaus Mitch Marnerin kohtaan on niinku aivan kuollut. Se on niin minimissä kuin olla ja voi. Vai mitä, Tami? Hei, missä Tami on? Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Onko NHL 24 vihreät lämäreitä? Ei ole. MP Carey Price Sharksiin. Niin, siis nimellinen siirtohan se oli. Eihän siinä ollut mitään. Palkkakattohan siinä siirrettiin vaan. Tai jotain. Mä en tiedä minkä takia noita tehdään. Kun Price on sillä LTIR:llä muutenkin. 80 kokonaisuus pelaajapakka. Nice. Suorat vedot menee paljon paremmin tosta midistä sisään. No mä oon huomannut ja mä oon miettinyt, että pitäisikö mun vetää niitä enemmän. Mä oon siis pari kertaa yrittänyt snaippaa tosta, niin ne on kyllä mennyt sisään. Et muuta se enemmän uskaltaa hakea tohon keskelle. Ne on vaan ollut vetoja, mitkä ei viime vuosin tiedätkö mennyt. Vastustajalla oli itse asiassa enemmän hyökkäysalueaikaa kuin mulle, mutta mä olin vaan paljon suoraviivaisempi. 3 kertaa enemmän vetoja, vaikka mulla oli vähemmän hyökkäysalueaikaa. Millaiset statsit pelaajilla? Mitä meinaat? Toi on se järkyttävää, mitä Marner kertoi haastiksessa siitä, että aina poffien jälkeen joutunut palkkaa turvamiehiä kotiinsa, että olisi hiukan turvallista. Joo, ei mitään niinku järkeä. Siis toi on niinku, toi lähtee ihan lapasesta. Ja tossa on se syy, miksi mä niinku ymmärrän, jos joku pelaaja ei vaikka halua pelaa siellä Torontossa, koska ne paineet on niin järkyttävät. Ja sitten, että jotkut ottaa sen homman vähän liian tosissaan. Oho! Bobby! 83 overall alumni. 88 nopeus! Siis Bobahan on ihan hullu. 188 CM ja 83 kokonaisuus. Siis ihan käsittämätön. Toihan pitää saada jengiä. Aika hyvä. Mä oon sairaan kuuma. Mä otan tän hupparin pois. Katsotaan. Hei, jos mä häviän sit ilman tätä voittamaton hupparia, niin sitten tiedätte mistä tää häviö johtuu. Itekin samalla just luon tässä ekan 3 vuoteen prospekteja Mäkkärän draftissa. Oi, kova. Joo, jos joku jaksaa tehdä noita kokoonpanoja, niin mä tarvin tosiaan ensi viikon keskiviikko alkaa mun Penguins franchise, niin joku prospektikokoonpano mä käyn varmaan lataseessa sieltä.
Mistä sait Miken? Mä sain sen pakasta. Niistä ekoista pakoista, mitä mä availin. Ootko hävinnyt vielä yhtään ottelua? En oo vielä tähän asti. Onko 9-0 tällä hetkellä? Kosenssi, joo. Kyllä mä luulen, että niinku, mulla on aika hyvin tästä tulee näitä kolikoita sit kun mä käytän fiksulla tavalla nämä mun pelaajat. Kun mulla rupee olemaan, ei nyt ihan 200 pelaajaa kokoelmassa, mutta aika lähelle kuitenkin. Pitäisikö oikein laittaa tuohon ruutuun, että miten voitot mennyt? En mä ehkä sitä, koska sehän näkyy tässä aina, kun mä tuun takas pelistä tänne valikkoon. Niin tässä näkyy toi rekordi. Toi on itse asiassa tosi hyvä, että toi näkyy. Näkyy tossa noin. Jes, ja sit muokataan vähän joukkuetta. Tää on ollut kyllä voittava jengi, että tuntuu vähän pahalta nyt muokkaa. Mä luulen äijät, että se on aika rikkoa Matthews-lainen ups-kenttä, vaikka tää on ollut ihan sairas. Jotkut buuaa jo chatissa varmaan. Matthews 4+4 9 peliä, mutta se näytti niin sairaalta se ikoni, minkä mä sain, niin mä ehkä mieluummin laittaisin sen tohon. Tai sit mä voin tehdä näin, että mä laitan Näslundin tähän. Eikö niin? Ja sit mä laitan 3 sen ikonin, minkä mä sain. Niin se voisi ehkä niinku olla. Mut Auston Matthews, kyllä joku Matthews tulee varmaan olemaan mun jengissä sit niinku ainakin 90% vuodesta. Mä tarviin vaan jonkun paremman kuin tuo avauskokoonpano. Matthews. Ui, tästä sai KP-boostiikin. Kova, kova. Näin. Mä voisin kyllä Matthewsin laittaa 4. Mä pidän Matthewsin 4. Kyllähän mulla pitää olla yksi Matthews täällä. Kyllä se nyt parempi kuin tää makkue on. Tää ei oo tehnyt yhtään mitään. Matthews on kuitenkin naulannut jo 4 kaappia voittamattomalle. Onko hyvä peli? Käypä kattoo mun viimeinen YouTube Shorts, siinä mä kävin käytännössä kaiken läpi tähän asti, mitä mieltä mä oon tästä pelistä. Yes sir! Ja sitten, toivottavasti Näslund nyt toimisi tossa 2. Se on kyllä tuntunut aika hyvältä tossa noin. Ja ai niin, Näslund pelasi ykkösyyväsi. Joo, annetaan se olla siinä. Alivoima. Joo, Mikke ja Teemu AVlle. Apsi ja Näslundi, Morentsi ja Shanahan. Loistavalta näyttää. Hyvältä näyttää. Ja sitten. Mä vaihan vielä nämä puolet täältä. Mä oon itse asiassa aika vähän ottanut jäähyjä tässä NRissä. Mä oon viime NRissä ottanut aika paljon bokseja, mutta tähän NRiin tähän asti niin en oo kyllä ihan hirveästi. Katsotaan vähän kykypisteitä. Näitä on tullut lisää tänne. Mä oon antanut kyllä tietokoneen hoitaa nää tähän asti ja ihan hyvältä on tuntunut, koska mä en oikein tiedä näistä. Siis kun nämä X-Factorit on uusia, niin mä en oo oikein jaksanut käyttää vielä aikaa siihen, että mikä näistä on hyvä ja mikä ei. Morentsilla olisi nopea veto, joka ei oo päällä. Mut ihan hyvältä tää vaikuttaa. Kyllä kaikilla mun kärkiäjillä on päällä näitä. Ehkä se tone ei tarvi nopeat nappaa ja mä laitan sen tuolle Morentsille. Jes. Mikä joukkue tulee franchiseen? Pittsburgh tulee. Mistä sä oot jo toisen noita ice-kortteja repinyt? Pakasta. Pakasta tuli Morgan Riley. Ja sit jatketaan. Nyt on äijät tulos 10. Nyt nähdään, että voitetaanko me 10 peliä putkeen. Huti alkuun. Vai tuleeko noutaja? Homma on Ungersörum. Se on kyllä ihan käsittämätön kortti. Jos tulee hyvä Ungersörum jossain vaiheessa peliin, niin todellakin. Kammo hype ostaa PS5 ihan vaan tän NRin takia. Onko se järkeä? Oho, aika kova. No siis jos sä pelaat niinku NR:t tulevaisuudessakin, niin joo. Tai ja jos sä olet pelaa paljon, niin joo. Mutta ehkä niinku, en tiedä pystyisikö testaa jollain kaverilta jotain tätä peliä, että onko se niinku sulle worth. Mun on niin vaikea tuohon suoraan sanoa, että joo, osta tää peli, osta se PS5 ja sä tykkää tästä. En mä tiedä, sulla voi olla ihan eri mielipide kuin mulla. Mä oon tykännyt varsinkin tästä Hutista tähän asti. Mulla loistava. Teemu. Mikke! Ei vitsi, siellä olisi Killorn ollut saman tien. Kuka tuli muuten vastaan? Joku Kotletti. Ei oo tuttu kaveri. Faberi. Pitää just yrittää vetää tosta keskeltä enemmän. No on nimittäin uponnut sen verran hyvin kuitenkin. Faber ottaa tikkarin pois. Kattokaa sitä. Faber. Ja laittaa Mikelle, mutta ei.
Chara yrittää vetää etusä. Ei upon. Taas on volli maalis kaverilla. Siis jokaisella on volli. Ihan käsittämätöntä. Puolilla vihusta on toi volli uunissa. Tai se on se avauspaketin takia sitten. Matalaa vaan. Ui, siellä oli pateri parilla. Se oli loistava haku. Olisi ihan hyvin voinut pomppaa siihen. Dirtsi. Viivan kautta. Paine on päällä. Täysi paine. Mylly pyöri. Patrick Laine viivasta tolpan kautta. Kyllä tuota Laineen one-timeria pitää katsoa, kun on paikka. Aika kivasti se lähtee tosta noin. Noniin. Pitäisikö työntää ehkä? Just näin. En saa Laineella. Paine jatkuu. Näslundi. Hieno. Ja Pate Laine on siellä tontilla. 9. maali on tässä joukkueessa. Terve. On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Et toi äijä, aivan elukka! Pate on ollut kyllä ihan täys elukka tähän asti. Voittamattomalle. Se rinnassa. KK vai Saipa? Kyllä Saipa on noista. Noista sytyttävämpi. Hieno blokki. Helmisen Saipa. Niin tiivis paketti. Ei! Hyvä Raili, hyvä blokki. Ja uudistettu kakkoskenttä teki muuten heti maali. Ja siellä oli apsi one-timerilla. Toi oli viimeinen ihan loistava 2-1 heittää toi kaukainen one-timeri, mutta ehkä tässä enärissä niin mä en oo vielä tolleen oikein tehnyt maalia. Laine. Tää on ihan käsittämätön tää mun kakkonen. Siis en mä tiedä, ei nyt haittaa vaikka otti Matthewsikin pois tosta, mutta ehkä se on toi Patrick Laine-efekti. Laine ja Aps kimpassa. Apsikin on kyllä aika jätettä. Onko vaan Patrick Laine? Laineen takia. Stoneille. Mark Stone. Hieno. Gaini. Hei, tää Gaini on se uusi pelaaja, minkä mä sain äsken. Nyt oli kyllä virhe. Duck. Stoneille! Stone! Mikä koppi? Rystyllä. Hei, Veska on maassa nyt. Noin nousee tuolta maasta paljon nopeammin nyt tänä vuonna. Toi olisi ollut viime vuonna maali. 10-0 vedot, siis mä aivan niin dominoin tätä vihua tällä hetkellä. Hieno. Dakki. Laidasta. Ja Stoneille. Ja ripari sisään. Etutolppa. 12-0 laukaukset ekaa erää. Miten tää peli on vaan 1-0? Selittäkää mulle. Joka ei oo tulos sieltä. Oli muuten hieno move. Mä tykkään noista uusista toadrekeistä. Ne on vähän hitaita, mutta ne on ihan törkeän näyttöjä. Ei voi mennä tolpassa. Aivan loistava erä. Oli yksi mun NRin parhaita eriä. On tässä ansattu enemmän häkkiä. Pystyykö tota Lainetta uppaamaan? Ei kai ehkä pysty. Mä en oo itse asiassa ihan varma. Ois kyllä huikea, jos pystyis, koska siis toihan on elukka. Aivan. Toi äijä on aivan elukka. On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Et toi äijä, aivan elukka! Pystyy 2 Chicagolla. Niin joo, niillä ketjukemioilla joo. Niin ketjukemion Lainelle sais +2, jos se laittais 2 Chicago-äijän kanssa samaan kenttään. Toi on totta. Pitäisikö katsoa, jos kakkoskenttää saatais Laine +2 Chicagolaista, niin se voisi olla kyllä aika sairas. Se voisi olla kyllä aika sairas. Voidaan muuten katsoa, kun mulla on se 16 tonnia massia, niin sillä voisi saada pari Chicago-äijää. Granlundi, laidasta. Siis noi tolpat on ihan käsittämättömiä tässä matseissa. Siis ei tää oo sattumaa, että noi tolpat kilisee noin paljon. Siis jatkuvasti tolpassa. Tossakin hullu muuvi ja tolppa kilahtaa. Raili ampuu. Dirtsi. Ei vitsi. Hieno. Ja Pate puolustaakin.
Ei oo kyllä IR-lainen tää äijä. Hieno seivikölsikki. Siis Olaf Kölsik. Oliko se Olaf vai Olaf? Ihan sama, mutta jos te hommaatte jos tarvitte veskaria, niin suosittelen suuresti tota Kölsikkiä. Siis aivan niinku käsittämätön muuri ollut mulla tässä jengissä. Ei vitsi, nyt mä päästän sen liian hyvin tohon keskelle. Ykkösketju. Hei, vaihtobugi. Se olisi muuten ollut se olisi ollut 2-0 hyökkäys. On muuten vieläkin. Shanahan. Hieno Shanahan. Pikkuhanduilla. Backhand, forehand, backhand. Menee maaliin! Olaf. Noniin, Olaf. Jes, tämän muista. Olaf Kölsik. Toi on siis ihan sairas. Edelleen äijät kakkoserässä, kun te otatte puolustusalueella kenttien vaihdon ja vedätte sinne laitaan, mihin teidän pelaajat on vaihtamassa. Niin. Noi tietokoneet ei niinku hiffaa, että siellä takana on pelaajia, kun ne on menossa vaihtoon. Ja sit sä heität sinne kiekon, niin sä saat noita ilmaisia vastahyökkäyksiä, niinku tossa. Siis kakkoserässä, kun on noin pitkät vaihtovälit, niin ihan siis ilmainen tapa saada välillä maaleja. Teidän pitää varsinkin niinku parempia pelaajia vastaan, teidän pitää olla hereillä tuossa puolustuspäässä. Toisessa erässä sitten hiffaatte. Killorni! Tää Killornikin, niin tääkin on yllättävä eläin tässä ykköskentässä. En tiedä tekeekö Granlund ja sellainen siitä vaan paremman, mutta niinku ihan nolla fiilis joku Alex Killorn, kun miettii, mutta Mikke laittaa sit selän takaa passiin ja Killornihan painaa. Still doing ecky things. Come on! Kyllä se tästä. Joku kysyi eilen YouTube-kommenteissa, mitä sä oot voittanut tuolla kiekon menettämisellä ja pyörimisellä maailmanmestari? Perkele! Tuu tänne näin haastaa vaan! Jeini. Tuu tänne näin. Tuu vittuun sieltä saatana takaa. Jeini. Ei. Onko Saros-korttia? Ei oo jengissä. Kyllähän pelissä totta kai. Ja Faberi, mikä koppi? Dusey laidasta. Hei, nyt pääsee kyllä. Nyt pääsee huonosti. Jano. Noniin, ykkösketju. Nyt on kyllä ikävä. Pitää vaihtaa lätty tonne, saadaan pois alueelta. Okei, nyt oli ihan väärin. Ihan väärä muu. Granlund. Killornille. Onko taas Killorni jopa? Mä saan ton kiekon muuta. Killorni nälkästi menossa. Kaverilla on vaan 3 vetoa, mutta pitää olla hereä kuitenkin. Just näin, tiivis paketti. Ei anneta vihulle mitään. Puolustus on ollut loistavaa. Okei, nyt on huono hetki pelissä. Mä en tiedä mitä mä duunaan täällä. Teemu. Viivan kautta. Pulo. Vedetäänkö etuse? Lähettiin hakemaan vähän erilaista. Joku sanoi mulle eilen, että no etukulmasta naipit tulisi aika hyviä tässä pelissä. Ei kerkeä enää. MPS vai hifki? Siis mä tykkään niinku S:ssä siinä silleen. Mä oon tykännyt aina pelaa korttipelejä. Pata S on niinku se hienoin kortti mun mielestä korttipakasta. En mä tiedä, jotenkin mä oon tykännyt ihan siinä mielessä tietyllä tavalla S:stä aina. Ja meidän koira on Porista. Hifki on semmonen legendaarinen brändi, mutta mä vastaan jopa, että S:t. Mikä on ollut Ekin legendaarin NR? Mikä on ollut Ekin legendaarinen NR? Mitä sä meinaat tolla? Tolpat on vaan isompia tänä vuonna. Jep. Kenen kanssa pelaat tänä vuonna siinä 2v2-turnauksessa? Nikke Danglesin kanssa. Viime vuonna voitettiin, eli lähdetään hakemaan uutta mestaruutta. Mut hei, tämmönen aikainen promo jo. Tosiaan tähän 2v2-turnaukseen tulee ilmoittautuminen auki. Tavoite on, että ensi viikon aikana. Niin. Ettikää jo pari valmiiksi, kenen kanssa voitte tulla pelaamaan. Siellä on erilaisia palkintoja. Tänä vuonna tosiaan, vaikka ette haluaisi pelaa kilpasarjassa rahasta, niin on myös harrastesarja erikseen. Missä pelataan finaali myös laneilla ja siellä on sitten tuotepalkintoja.
Granlundi. Killorni ja... Siis mikä tää Killorni on? Siis mikä tää on? Tiedätkö, jos teillä on toi Teemu ja Granlundi ja te etitte, tiedätkö, noi on niinku 2 halvi... Jos niinku Teemun lisäksi toi Granlund on niinku paras tommonen ankkapelaaja, jonka saa suht halvalla, niin siihen etitte 3. äijää Anaheimista, niin toi Killorni... Mikä tossa Killornissa on? Ihan niinku sairas. Hei, älkää spämmätkö, tiiäksä, tommonen MP-kalpa 5 kertaa, niin se riittää, että laitatte sen kerran, tiiäksä. Jos mä ekalla kerralla näen sitä, niin sit laitatte vaikka 10 minuutin päästä uudestaan tai jotain, tiiäksä. Tarvii laittaa 5 kertaa. Ei mulla, kalpasta ei oo niinku mitään fiilistä tällä. Mä en oo oikein ikin tykännyt kalpasta rehellisesti. Mennyt vähän mulle sinne liiga pohjasakkaan. Te kysyitte, mä vastaan. Mikä? Yritin suojaa selällä, mutta ei. McDavid. Toi varmaan pakko olla se aloituspakan McDavid, kun tällä ei ollut noin Edmonton paidat. Solberg. Dirtsy hakee riista. Ja nämä läpärit on ihan käsittämättömän hyviä tänä vuonna. Nyt otti kyllä hyvän manuaalivesko. Tuntuu, että noilla bottiveskoilla ihan sama periaatteessa mitä tekee, niin sai kyllä maalin tehtyä. Pate. Ei pääse laidasta läpi. Meillä on Laine. Raili. Laitas tonne. Apsille. Apsi. Dirtsillä heti takis. Hieno kuvio ja Näslundi vetää Plexelle. Apsi. Yritetään ujuttaa. MP HPK. No HPK on vähän aina. Mä oon vähän tykännyt aina siitä HPK oranssista jollain tavalla. Mutta ei nyt mitenkään niinku lempiseuroja. Siis äijät mulle niinku liigassa yleisesti. Kiekko Espoo ylivoimainen 1. Mä oon asunut Espoossa, pelannut Espoo junioreissa lätkää. Se on tullut ihan niinku easy. Sen lisäksi niin ei mulla oo niinku mitään selkeitä semmosia niinku MP:t jengistä tai näin. Jostain mä tykkään enemmän kuin toisesta. Siinä Espoon jälkeen niin Pelsu ja Tampereen jengit on aina, mä oon tykännyt. Shanahan. Tykännyt tietyllä tapaa. Sitten Hifki, Ässät, Tepsi. Sen lisäksi niin kaikki muu ihan sama. Ihan sama mulla. Nyt Morens. Larsa. Ja takatolppa. Miten ei Geini laita? On hieno maali. Taisi olla vähän liian myöhäistä. Ilves vai Tappara? Mulla oli aina ennen Tappara, mutta pari viime vuoden aikana muuttunut Ilvekseksi. Vaikka tietyllä tavalla Tappara lähellä sydäntä, kun Tapparan kanssa tuli voitettua se E-liiga. MP Verstappen. Ei ole oma suosikki. Mitä? Hei, nyt herätys, hei. Puolustuspää kuntoon nyt tää. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Noniin, sori. Nyt on mennyt liikaa fokus chattiin. Tää oli 4-0, mä rupesin vähän läpsyttelemään. Nyt mä otan aika lisää ja me ruvetaan pelaamaan. Kamo. Nyt loppuu tää pelleily. Päästettiin kaveri nyt ihan ilmasta peliin mukaan. Jollain liigaa MP:llä, ei vitsi. Nyt fokusta. Teemulle sinne. Teemu käy ratkaisee tää peli nyt. On pitkä kiekko. Hyvin pelaa aikaa tämmönen lyhyt. Hei Kölsikki nyt. Mitä ihmettä. Teemu. Ja Killornille. Miten ei Killor tainnut hattua tosta? Käsittämätön kaiffari. Alexander Killor. Onko pelin paras 79? Teemu. Hei!
Teemu vedetään poikkarilla, Kessel vetää, Granlund. Ei oo mikään... Periaatteessa nyt vois vaan pitää kiekkoa. Meillä on hyvä ote tästä pelistä. 28 sekuntia. Killorni. Maalin taakse Selänteelle. Selänne tolpassa. Tämän pelin tolppakirous on niinku ihan käsittämätön. Tossa pitää varmaan tehdä joku sortti. Aina kilahtelee tolppiin. Granlund. Killorni. Ja Granlundille. Noniin, hyvin kliinattiin tää loppu kotiin tästä näin. Vakuuttavat niinku 55 minuuttia tässä pelissä. Todella loistavat. Lopussa meni vähän fokus muualle. Mutta hei, 10 peliä hutista tänä vuonna, 10 voittoa. Tästä on edelleen hyvä jatkaa. Skillstick vai totaalinen hallinta? Ihan mikä sulle sopii parhaiten. Mä tykkään itse skillstickistä. Jäpä luetteli just viime kauden runkosarjan käänteisessä järjestyksessä. No niin. Oi. Mut hei, liiga alkaa kohta. Ihan haipeis kyllä siitä. Mä menen tiistain kattoo Lahteen Espoon avausta. Ja mulla on tosiaan Espoon kausikortti. Mä olin viime vuonna puolet peleistä, niin mä yritän kyllä olla melkein kaikki tänä vuonna. Mitä ikinä vaan kerkiää. Mitä NR:i aikalisä hyödyttää? En oo koskaan ymmärtänyt. Sä saat pelaajat, energiat täyteen sun kaikille pelaajille. Eli esim. Tossa mä halusin mun ykköskentän jäälle, niin mä otin aikalisä energiat. Meni täyteen. Sitten mä oon aina ollut sitä mieltä, että se nollaa kans pelin momentumin tietyllä tapaa, mutta ne nyt jotkut sanoo, että ne on paljon juttuja. Mä uskon siihen itse. En oo seurannut Kärppiä ensi vuoden rosteria. Vielä ihan liikaa. Mutta sit kun liiga alkaa, niin mä yritän vähän skauttailla jengejä. Ja mä yritän tehdä jonkunlaisen liigan ennakonkin sitten. Alright! Silver 2 ollaan. Pitäisikö mun tässä livessä... tässä livessä pyritään tänne Silver 3. Onko tässä vielä 2 voittoa, niin sitten me oltais siellä. MP V-Sports. V-Sports oli ihan käsittämättömän hieno peli joskus. Lätkit sitä tennistä aina ohi sit pallosta. Tietää. Nyt mä katon, hei. Mä saisin Patrick Lainelle +2 kemian, jos mä hakisin sille... Jos mä saisin Chicago Blackhawksin pelaajia siihen kylkeen. Hetkinen! Okei, no Bedard on liian kallis, se on 30 tonnia, mutta Bedard Laineen kanssa olisi ollut aikamoinen. Nazar olisi yksi vaihtoehto, mutta nämä on aika kalliita nämä Chicago-pelaajat. Tää on hauska, miten tää markettikin toimii tänä vuonna. Et se menee oikeasti todella paljon sen mukaan just, että Donotokin oikeasti joku 50 tonnia. Että missä ne kemiat menee. Kaikki 7-9-kortitkin maksaa niinku 10 tonnin, ihan niiden kemioiden takia. Oliko mulla valmiiksi joku Chicago-pelaaja mun kokoelmassa? Mä voisin itse asiassa katsoa. Onko Twitch-liveä tulossa? Twitchiin ei tule enää liveä. Mä oon siirtänyt kaikki mun striimit YouTuben puolelle. Onko hyvät paikat Lahteen? En tiedä vielä. Ei oo lippuja. 82 overall pelaaja. Semmonen, mitä ei voi vaihtaa. Tää on tullut varmaan jostain objektiivista. Gabriel Landeskogki, hei. Ei välttis huono. En kyllä tiedä, mahtuuko jengiä. Onks Landelle tilaa? Periaatteessa mä voisin 4 laittaa sen Matthewsin tilalle, mutta Matthewsilla on niin paljon enemmän fiilistä, että en tiedä. Toi on aika hidas toi Lande vielä. Hampus Lindholmissakin voisi olla ihan ok. Mulla on parempia pakkeja. Mun pakisto on itse asiassa mun paras osa mun tiimiä. Miksi Lajunen ei voi kirjoittaa sopparia Espooseen? Mä en oikein tiedä, mikä senkaan tilanne. En osaa edes oikein arvailla, että voiko se olla joku palkkariita, tietääkö Lajunen itse, että haluatko se jatkaa. Jaa, mutta auttais kyllä Espoon alakertaa. Mun mielestä Espoon alakerta on heikentynyt aika paljon, niin vaikka Lajusella ei jalka enää samalla liiku, niin kyllä se nyt lisää olisi silti. Mä katon, onko mä saanut vahingossa Chicagon pelaajia mun joukkueeseen, niin kuin noista pakoista. Onhan mä nyt pakkoja kuitenkin jonkun verran ostanut. Mulla olisi Korsinski, tää on kyllä pakki vaan. Se ei riitä. Mä tarvisin hyökkääjä. Mitäs alun nyt Chicago?
Ei oo. Christian näkyvä vissi ensi kaudella Espoon miehiä. Joo, mun mielestä Espoon hyökkäys on kehittynyt viime kaudesta. Sinne on tullut hyviä lisiä. NHL vai liiga? Kyllä mä oon aina itä NHL:ää tykännyt enemmän seuraa, mutta nyt kun Espoo tuli siis takaisin, niin nyt mun liiga mielenkiinto on ihan haipeissa. Koska eihän mä nyt, se liiga nyt ainoa lätkä, mitä täältä Suomesta näkee livenä. Ja kotikaupungin jengi. Niin siinä on semmonen tietty fiilis. Pakkien kemiat. Miksi mun pitää katsoa? Laita Lindholm Charankaan, niin saa +2. Okei, chatti, okei. Siellä on kautsi GM:t ihan ready. Ready to rumble. Mitä te sanoitte? Jos laittaa sit Charan Lindholmin kanssa, niin saa +2 niinkö? Aika moni liigajengi on pakkasella, että ei sen puoleen. Mut totta kai pitäisi tulosta saada paremmaksi, että se olisi kannattavaa se liiga Espoossakin pitkällä aikavälillä. Mutta katsotaan pakkien kemiat. Chatti ainakin huusi siihen tahtiin, että mä saisin jonkun päälle. Boston. Mut äijät, sit mun lähtee toi one-timer kemia. Tuolta, et Faber Chara on ollut ihan käsittämätön pari. Et haluuks mä niinku mukaan, onks toi +2 arvosta? 2 leftin pakkia vielä. Mä en tiedä, haluuks mä tehdä se. Ehkä kakkospari. Okei, mulla on visio nyt. Mä laitan Charan 2, mä laitan Railin 1, et 1 on Raili Faber. Mä laitan Dirtsin 3 ja sitten mä laitan Lindholmin tähän 2. Niin tää vois olla. Tuo Charakin on vähän, että se tarvii semmosen nopean pelaajan sen viereen. Mut ehkä jos ne saa katon tästä nää +2 kemiat, niin se vois olla. Ja +2 overall, just näin. 86 ja 82. Kyllä tää pakista näin näyttää paremmalta. Charasta tuli kuitenkin 86. Et toi on aika hyvä. Mä laitan YVtkin vaan kondikseen. Jotan AV:n. Noniin, eikä mennä pelaamaan. Ite en boostannut Teemu, mut ykkösketju Teemu, Fedorov ja Modano. Mitä? Teemu, Fedorov ja Modano? Hetkinen, onko siellä pakoista naukunut vai? Mikä homma? Miten noi kemiat toimii? Joka seasonilla, tässä pelissä on siis seasonit nykyään, eli kaudet, jotka päivittyy, en tiedä milloin, kerran 6, kerran 26, I don't know. Mutta joka seasonilla on niin kuin eri tommoset kemiat, eli vaikka tällä kaudella on Anaheim Ducks-kenttä +2 kokonaisuus. 1 suomalainen, 2 Chicago-pelaajaa +2 kokonaisuus. Joka seasonilla tulee tommosia erilaisia kemioita, mitä täyttämällä sä saat boosteja. Markettia. Vitsi, äijä on ammattilainen. No niin, Kuutamo apina vastas. 10-0 tällä hetkellä. Jatkuuko voittoputki? Jatkuuko voittamaton virhe? Jatkaako Anaheim Ducks-kenttä siitä, mihin jäi viime pelissä? Teemu Selänne, oi, siis herran jestas Teemu, herran jestas. Tämä on isku, se ei ole isku vyödalle, se on isku maaliin. Teemu on herännyt tänään. Se on kuullut, kun mä oon kehunut Patrick Lainetta ja Teemulle riitti. Kiitos paljon, Sherma. Hyvää työpäivää. Kiitos, Noah. Mistä lähtee Teemu ollut noin nopea? Teemu on pelin nopein kortti tällä hetkellä. 96 nopeus +2 kokonaisuudella. 96 nopeus. Siis jos te ette tiedä, niin Teemu Selännehän ekat 5 vuotta noin NHL:ssä niin oli NHL nopeampia pelaajia. Ei se nyt tietenkään vanhemmalla ajalla enää liikkunut samalla lailla. Lindholmi uutena vahvistuksena. Mua vähän haittaa se, että mulla on nyt vasemmankätinen pakki. 2 vasemmankätistä pakkia samassa pakkiparissa, mutta ei tää nyt ole iso juttu. No hyvinhän se Lindholmi!
Hyvinhän se homma näyttää toimiva. Vihreitä viivasta ja siellä lepä. Noi on edelleen liian hyviä noi vihreät mun mielestä. Se samalla lailla häiritsee mua kuin viime vuonna. Tuntuu, että sitä pystyy vähän paremmin puolustamaan, mutta ei oo kyllä mikään ideaali. Raivi. Killorni. Onko takatolppa? Tää saattaa olla nopea peli, jos me saadaan tähän vielä lisää pökköä pesää. Ai taas kolmoskentälle vaihto. Finnish Flash lempinimi ei tuu tyhjästä. Niinpä. Sellainen oli vielä 40-vuotiaana joukkueensa nopein pelaaja ainakin tarinoidensa mukaan. Onhan Teemu aina ollut aika nopea, mutta niinku 40-vuotiaana joukkueensa nopea. Ei kyllä kuulosta ehkä legitiltä, mutta en tiedä. Voihan se olla. Kyllä Teemu mun mielestä aika paljon hidastui siinä loppuvaiheessa vaan. Ei. Keini. Shanahan maalille. Ihan päästy ajaa. YV. Ehkä niinku YV yleisesti ollut tosi huonoa mulla. Mutta yksi juttu, minkä mä oon huomannut, että tässä pelissä on aika vaikea jopa saada jäähyjä. Tosi vähän tulee boksia yleisesti. Ja Selänne. Ei tee. Ei olla montaa YVtä pelattu. Ja varsinkaan alivoimaa. Siis onks mä äijät ottanut yhtään jäähyä muuten hutissa? Muistaako kukaan yhtäkään jäähyä, minkä mä oon ottanut mun peleissä? Mä rupesin miettimään, että onks mulla niinku yhtäkään. Koska ei nimittäin välttämättä oo YV, että mulla on kyllä muutamia ollut. Teemu. Eli bokseja on aika vaikea ottaa tässä pelissä. Stone. Teemu. Dirtsy. Keskeltä vaan. Ja Dirtsy. Toi on tosi hyvä toi keskelle leikkaus takakulmasnaippi. Mä oon nyt pari kertaa tehnyt ton, varsinkin oikeankätisellä pelaajalla. Tuot vasemmat leikkaat keskelle, vedät räpylälle, niin hyvin vaikuttaa uppoavan kyllä. Tänä vuonna aski. Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sepokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Mennään. Killor. Ei vitsi. En päässyt. Oho, laittaa takas mulle. Teemu laidasta. Kyllä sä Zara ohi pääset. 3-0. Laitetaan lisää pökköä pesään, niin eiköhän vastustajalle rupea riittää pikkuhiljaa. Raili. Ampuu. Ei mene. Ei uppo. Doud, rekki, hieno. Laine. Hei! Joutuu rikkomaan. Ja ylivoimalle jälleen. Moro Chester. Mäpä laitan sulle ton. Kyllä se liiga hidastuu aika lailla. Peliälytä ja vedon puolesta olisi vielä pärjännyt pari vuotta. Niin, mutta Teemuhan pelasi paljon pidempään kuin suuri osa jääkiekkoilijoista. Teemuhan lopetti ihan käsittämättömän myöhään loppujen lopuksi. Tuo sama bugimaali oli NHL 18. No sen verran mä voin 18 sanoa, missä mä voitin maailmanmestaruuden. Et siinä pelissä kyllä etukulmasnaipit oli niinku se juttu. Kyllä takakulmakin saattoi mennä, mutta kyllä niinku tästä etukulmaan niin oli aina parempi vaihtoehto 18. Tuntuu, että tässä pelissä nimenomaan nuo takakulmasnaipit, niin ne on kyllä hyviä. Toi on ihan nättikin maali, kun se leikkaat tuon keskelle ja vedät takakulmaan. Työt siinä ainakin, kun jengi on esim. Jollain on ollut vaikea tuolla chatissa maalintaon kanssa, niin siinä on esim. Yksi juttu, mitä mä lähtisin hakemaan, että leikkaa keskelle ja vetää takakulmaan. Musta tuntuu, että se toimii varmaan molemmilta puolilta. Sehän teki 40 vielä 30 maalia. Teemu elukka. Ihan elukka. Noniin, loistava aika erä.
Jatkuu vaan. Moro Sami. Voitko vielä selittää, mitä se tekee tuon lantion avauksen kunnolla? Mä en tajua. Siis toi on niin vaikea selittää. Siis se L2-juttu. Siis luistelette vasemmalla tatilla. L2. Sit oikea tatti. En mä osaa selittää sitä. Se tulee ihan luonnostaan perkele. Joku voi yrittää chatissa sanoa. Aika dramaattisia sound-efektejä tulee välillä. Kuuluu asiaa, hei. Pelit on dramaattisia. Hutin puolella. Hyvä save, Kölsik. Selänne. Chara ampuu öhimöä. Charalle, Stonelle. Tästä väliin. Matthews. Stone. Chara. Duck. Duck viivasta. Lindholm. Matthews. Lindholm. Ja Raili ampuu. Ei uppo. On ihan mun kiekko. Vitsi ei. Teema. Keskusta on tiivis. Ei oo Hintz pääsemässä tosta. Hieno. Hyviä koppeja Kölsikiltä. Mennään Dahin kautta. Matthews. Laitetaan Stonelle. Takas Matthewsille. Ja takas Stonelle. On kaunista peliä. Tosta olisi vaan Stonein pitänyt perhana tehdä. Stone. Okei, Matthewsille vielä takaisin. Mikä tää tutkapari on? Mark Stone ja Auston Matthews. Ei mikä passi. Ja Kölsik. Herran jestas mikä torjunta. Kattokaa nyt tota äijää. Voiko jopa sanoa pelin parhaaksi veskariksi? Ei ainakaan niinku kaukaa haettu oo. Aina, hieno. Hyvä puolustus Raililta. Selänne. Killorn. Selänne. Raili. Onko takatolppa? Ei oo ihan. Mulla on vasen kiinni. Gallagher. Nyt on takatolppa. Hyvä Kölsik lukee nää. Kaveri laittoi ehkä pikkasen liian lähet veskariin ton vedon. Ai. Gallagher toiseen suuntaan. Hieno Kölsik. Se nyt oli manuaaliveskari. Ja sitten vaihtobugi. Pelaajat vaihtoo toisessa erässä ja ylös vaan. Alex Killorn jälleen kerran. Tästä äijästä on kehkeytynyt melkoinen maalintekijä. Eikö joku huomannut kykypisteessä samaa ongelmaa, että se lisää ne automaattisesti kaikille high overall pelaajille? Kun 4 yrität poistaa kaikki pisteet ja tallentaa, niin ne kykypisteet palaa. Ai jaa, en oo itse huomannut. Mä oon niin pihalla noitten X-faktoreiden kanssa, että mä oon antanut vaan, tiiäksä, noitten tietokoneiden aikana laittaa ne mulle tällä hetkellä. Mut okei, toi on outoa. Apsi painaa takatolpa. Tulee väkisin se kiekko valuu sieltä takatolpalle ja siellä lepä. Tämä on isku! Se ei ole isku vyön alle! Se on isku maaliin! Stone oli isolla pyrstöllä suojaamassa kiekkoa. Se olisi näin. Stone iso pyrstö. Gaini. Tää Gaini on ollut vähän pettymys. Siis 188 senttinen, 88 nopeus lefti. Siis ihan mun ideaali pelaajatyyppi niinku NR:ssä. Mut ei oo vakuuttanut tossa kakkoskentässä. Ja jäähy. Vastustaja turhautuu. Laineelle ei maistunut, Kölsik napsii marjat. Kyllä. Kyllä Kölsik on ollut isäntä. Ei. Ainakin nyt tähän peli alkuun, niin mulla on semmonen fiilis, että Kölsik tulee olemaan monia kuukausia mun maalissa. Miksi mä vaihtaisin veskarin, joka pelaa noin hyvin? Eihän siinä ole mitään järkeä. Voittavalla veskarilla mennään. Toimivalla veskarilla mennään. Uskotko, että Stonein temppu oli vahinko, niin kuin se itse väittää?
No se on vähän kaksipiippunen juttu, kun se oli todella hämärä tilanne siis. Musta tuntuu, että se menetti vähän niinku tasapainoa sillä vahingossa. Se olisi niinku jotenkin sit horjahtanut, mutta sit se kaatuminen, minkä se teki sen pienen niinku horjahtamisen jälkeen siinä, tai sen terän menettämisen jälkeen siinä, niin mun mielestä se oli niinku ihan överi. Ei sen olisi niinku pitänyt se olisi ihan hyvin voinut välttää Heiskasen siinä tilanteessa mun mielestä. Tai paljon fiksumia ainakin. Vaikea sanoa tekikö se sen tahalleen, mutta kyllä mä Stonein piikkiä sen tilanteen laitan yleisesti. Jotkut sanoi silloin sitä, että Hintsi kamppasi sen, mutta se oli niin minimaalinen tatsi, että ei. Ehkä just siitä vähän sitä tasapainoa voi menettää, mutta se mitä se kaatui ei todellakaan. Siinä olisi Laine ollut hyvin. Hyvä. 5-0 johto. Vakuuttavaa tekemistä. Mitenhän Pate tulee pelaa tällä kaudella? Kuulemma saanut paremman reenikauden kuin edellisenä vuosina. Toivotaan. Kyllä mä niinku edelleen luotan Patrick Laineeseen. Mä twiittasinkin viime vuonna, että edelleen, kun se meni Montrealiin, mä edelleen uskon, että Laine on 40 maalin tekijä oikeassa ympäristössä NHL-kauden aikana. Sitten voidaan keskustella siitä, mitä muuta se tuo peli, joka on erittäin minimaalista, mutta se on edelleen NRin A-luokan maalintekijä. Varsinkin ylivoimalla. Harvalla on semmoista aset kutina kuin sillä on. Ehkä Laineen ongelmasta aina ollut se 5-5 peli, että mitä se siinä tuo. Brings to the table, Olli Jokisen sanoi. Bring something to the table. Mistä sä revit noit soundeja? Mä oon kuule ottanut, kun mä aloitin nää YouTube-livet, niin mä kattelin niinku tietenkin legendaarisia soundeja, laitoin ne niinku ääniboardille. Mulla on tommonen soundboardi. No mulla oli niitä semmonen 20. Mut tässä, ennen kuin NR26 tuli, mä pidin viikon pari taukoa striimauksesta, niin mä käytin ihan niinku melkein kokonaisen päivän siihen, että mä kattelin eri soundeja ja laitoin niitä soundboardille. Ja mulla on nyt niinku vajaa 100 ääntä tossa noin. Käytettävissä ihan milloin vaan. Löytyy. Mitä te haluatte, niin täältä löytyy. Mulla on Suikkasen polkupyörästä Ismo Laitalaa, mulla on vähän Jortikkaa, mulla on vähän Tammista, mulla on vähän Mertsiä, mulla on vähän Säteriä, mulla on vähän kaikkea. Kaikkea mahdollista Ismo Lehkosta. Tilanne kuin tilanne. Ui. Ai, nyt meni Köysikille vähän helposti, mutta se on pelannut niin hyvin, että sallitaan. Onko Suikkanen polkenut polkupyörää koskaan tässä rakennuksessa? Onko Anna sakkoa? No. Anna kakku, anna sakkoa, saatana. Kyllä kaikki löytyy. Jos te laitatte jotain tonne chattiin, mitä ei ole, niin mä oon erittäin yllättynyt. Niinku semmosen jääkiekko-teemasen nimenomaan. Hieno ohjuri. Ei saakeli saanut laitettu. Fransson. Ei, keskusta tiivis. Keskusta pysyy tiiviinä. Vitsi, mun tulee hyvä fiilis tästä pelistä. Kiva kans voittaa pelejä oikeesti. Nääs Luddi. Jos seurasitte Strugleen viime vuoden alussa, niin tiedätte täsmälleen mistä puhuu. Laine. Pate Laine. Ei saa. Onko Ikan tuolla alhaalla on? No totta kai joo. Venäjä, mun pitää katsoa sen erätauolla. Löytyy, kyllä Ika löytyy. Missä on Ikan kehä? Tää on vaan, tiiäksä, kun mulla on noita tosiaan 100, niin mulla välillä vaikea aina löytää se oikeasti tiettyyn tilanteeseen, että se pitäisi melkein olla aina valmiina tossa. Mut sitä mä ajattelen, että mulla on katsottu toi ääniboardi tossa, että mä vuoden mittaan, joka striimissä mulla on sama boardi, niin mähän opin sit täsmälleen, että missä noi kaikki on tuolla mun kansioissa. Niin sitten ne rupee aika hyvin naukahtelemaan aina oikeisiin tilanteisiin. Ja Morentsi, miten ei paina tosta? Ai. Kaveri tehnyt pari tähän näin.
Ai, is it time? Is it time? Is it time? Is it time? Is it? Is it? It is. It is. Kai löytyy duffaa. Täällä on duffa. Ei oo muuta duffaa. Duffa jää itse asiassa aika vähäiselle tässä näin. Ihan perus taklaus sinne kulmaan ja jos kaveri putoo, niin en mä tiedä miksi mulle pitää antaa 5 minuutin ryntääminen siitä, että Mulla ei oo mörkö sisään, mut mulla... Ja arvatkaa kuka tulee! Arvatkaa kuka tulee! Jättiläinen puskee maalille! Toi on Biapros hyvä. Mun 2 metrisellä elukalla. 2 minuuttia pelin jäljellä. Tää on mennyt aika läpsytelle sekaran jälkeen. Meillä oli hyvä 5-0 johto siihen. Ei voinut hassutella. Bosemin. Faber ampuu, ei mene. Stone. Rallon. Teemu laidasta. Teemu laidasta. Eihän Teemu selännet saa kiinni. Varsinkaan Sara. Sara on liian hidas Teemulle. Bosemin. Viivaa. Faber. Ai, laidasta. Hieno seiviköysi. Kyllä se vaan niinku napsii noin. Veskarit on parempia noissa maalin lähellä one-timereissa. Muutenkin ehkä niinku maalin edusta tilanteessa mä oon huomannut maalivahdeessa niinku ison parannuksen. 3 sekuntia. Ja loistava voitto. Eihän tää jääkiekkopeli voi hienommalla tavalla päättyä. Nyt mä otin sen Ismon täältä, kun mä häiritsen, että mä oon löytänyt sitä. Näin on aina ollut. Onpa mahtava innovaatio. Onpa mahtava innovaatio. Tää. Jos joku ei miellytä, niin pääsee mun kanssa tuohon kehään, niin mä lätkin turpaa niin perkeleesti. Tuolla on saatana hyvä kehä tuolla alapuolella. Tuskin yksikään paskahousu uskaltaa lähteä mun kanssa. Okei, ehkä nyt riittää nää. Te tuutte kuulee näitä ihan tarpeeksi tässä vuoden mittaan. GG James. Noni, onko 11-0 rekordi? Ei kai, tässä jatketaan samaa. Tosiaan mä haluun nyt siihen HP3 tässä livessä. Eli 1-2 peliä pitää vielä voittaa. Mut joo, tosiaan, jos te haluatte soundboardiin jotain, niin voitte ehdottaa chatissa. Mulla on tää nyt täynnä siis tällä hetkellä, mutta mulla on kyllä hyvä silti ottaa niitä muistiin, koska on nyt hyvä aina vaihdella välillä. Miksi mulla näkyy, että nyt oli vasta 10-0 rekordi? Oliks mulla jäänyt voitto saamat jostain pelistä muuta? Hetkinen, Ea hei. Tää on niin pielessä kuin olla ja voi. Missä mun 11-0 rekordi? Eikö toi ollut mun 11 voitto? Onks mä laskenut ihan väärin? Miltä tää näyttää? Kato 10-0. Mitä? Musta tuntuu, että mulla on jäänyt voitto nyt merkitsemättä, mutta mä en oo ihan varma. Näyttää vaan viimeiset 10. Ai tossa kausitilastossa. No se on todella typerää, jos se niin tekee. Miksei näyttäisi mun koko rekordi? Niin mun mielestä on 11-0 ihan varmasti. Mä aloitin striimin, mulla oli 6-0. Mä oon voittanut 5 peliä muistaakseni. Toi sun 11 voit. Niin munkin mielestä joo. Milloin franchise? Keskiviikkoisen kello 3 livessä. Aloitetaan. Franchiseissa ei ole tänä vuonna mitään uutta, niin nämä ekat päivät menee huttiin ja sitten Bia Prohun ja sitten rallireiska. Mä pelasin tätä jatkaa vastaan eilenkin. Oliko jopa mun ekoi pelejä? Ja sit Se on kans hyvä franchises venaa pari päivää. Et nyt mä voin venaa, että jengi saa ne prospektit ja mä lataan sit jonkun custom kokoonpanon. Mä voitin tää äijä 5-0 eilen, okei. Eli niinku me lähetään ennakkosuosikkeja tähän matsiin. Eilen otettiin vakuuttava voitto, mutta jokainen peli on erilainen. Se voi olla, että rallireiska on oppinut vähän pelaamaan nyt. Sara ampuu. Mut me ollaan... Meidän jengi on vireessä. Voittamat on ihan käsittämättömässä iskussa.
Ja sinne Mikke Granlund jälleen kerran tolppa. Siis mua rupeaa ärsyttää toi tolppien määrä. Joka pelissä tulee vähintään 1 tolppa. Selänne. Ampuu. Ei me tee mulla noin kauan. Ei me Kölsikille. Tiedätkö kuka mulla on maalissa? Laidasta. Faberille. Faber ampuu. Yritin sen rällä ylös, kun sinne on uponnut tosi hyvin. Näslundille. Taitaa olla UPL maalis vihulla. Evenglistä. Hieno. Yritti yhdellä kädellä. Oho. Ja patukka. Patrik Laine. Hei nyt keskelle ja räpylälle. Okei, oli vähän huono. Se on sen verran hyvä veto kuitenkin tässä pelissä, että piti lähteä kokeilemaan. Mut nyt pitää olla hereillä. Mulla meni ihan läpsyttelyyn toi viime pelin loppu nyt. Se on aina vaikea lähteä sit uuteen peliin 0-0 pelaa. Tommosen ehkä vähän selkeämmän pelin jälkeen. Pitää olla sama asenne nyt tässä alussa. Alussa voi pelejä voittaa tai hävitä huonolla starteilla. Se on tärkeää olla hereillä. Alkulämmöt tehtynä ja kaikki valmiina. Olisiko takapatia? Ei, mennään viivan kautta. Jedno Chara. Laitetaan Shanahanille. Shanahan etukulma. Ei tee. Shanahan. Laidasta. Morentsille maalin takaa. Shanahanille. Shanahan etukulmaa. Ei mene. Shanahan. Mites takakulma? Ja Luukkonen. Luukkonen ottaa hyviä koppeja nyt kaverin maalissa. Hyvä niitti. Morentsi. Heti kääntää. Mulla on täyspainot päällä nyt. Geini. No niin! Heräshän se Geinikin. Oliko Bob Geini? Montreal. Joku vanha Montreal-pelaaja. En ole itse asiassa ikinä kuullut ennen kuin mä sain sen huttikortin tähän näin. Siinä kaveri laittoi ehkä vähän Lukkoselle omaa maskiikin tuolla Foxilla, kun meni polvilleen tohon noin. Moro MG, hyvä kuuluu, mitäs sinne? Oli hyvä snaippi tosta keskeltä. Mä kyllä tykkään, että nuo snaipit menee tosta keskeltä. Toi on realistista. No ei ole viime vuosin mennyt niin huonosti tosta keskeltä sisään. Laitetaan 3. pari tähän näin. Uskotko Suomen mahdollisuuksiin tänään Serbiaa vastaan? Vaikea nähdä, kun Saksaakin vastaan oli niin vaikea. Tästä työntä tähän. Hyvä. Pelaksi Jokic, Serbia? Selänne, Bozemin, Selänne ja Räpylälle. Nyt mä kyllä koko aika hain noita Räpylä-snaippeja. Vähän pitäisi ottaa easy noissa. Killorni, mut Killorn on ihan pysäyttämätön. 7. maali on joukkueessa. Ja toi on kans yksi juttu, mikä ei ole viime vuosin mennyt, mutta mikä menee kans tänä vuonna. Joka on mun mielestä ihan hyvä juttu. On toi kiepautus tonne, kun tuut kulmasta, menet takakulmaan. Koska mun mielestä jos puolustus antaa sun nousta tuolta kulmalta tonne takakulmaan, niin toi pitäisikin mennä hyvällä prosentilla sisään. Ja viime vuosin noista ei ole oikein pystynyt rankoa samalla lailla. Ai Jokic pelaa? No ei oo mitään jakoa. Jokic on mun mielestä ylivoimaisesti maailman paras koripalloilija. Ihan yksi kommentti koripallosta, kun Jokicissa on siis se, että se tekee kaikista paremmin. Se kontrolloi sitä koko peliä. Se on ihan käsittämätöntä. Ja se näyttää niin epäatleettiselta vielä, että se on jotenkin hauskaa niin nähdä, mitä yksin dominoi. Pelkällä niin IQ:lla vaan niin hyvin. Morets. Nyt menee kaikki Luukkaselle. Alku oli hyviä koppeja, mutta nyt rupesi uppoamaan. Jälleen kerran. Leikkaus keskelle, takakulma. Se on hyvä. Ja noin. Sieltä voitto. Gainil 5 Stanley Cupia. Okei, kova kaveri. Onko paljon muuttunut tää NR? Itse lopetin ostamisen muutama vasta sitten, kun petyin pelin kehitykseen jne. No mikä on viimeisin peli, mitä sä oot ostanut? 2.5 verrattuna, niin tää on aika pieni parannus. Mä kattoisin, jos olet suoran vastauksen tuohon, katso mun viimeisin YouTube-shortsin. Mä tein eilen just aiheesta videon, että kannattaako tää peli ostaa. Tiedät täsmälleen, mikä on uutta ja milloin kannattaa ostaa peliä, milloin ei. Kyllä sä 2 vuotta sit ostit, niin sit on vähän muuttunut jo. 2.5 tähän on ollut pienempi päivitys. Mut kyllä niinku isoimmat muutokset tässä pelissä tulee pelimuodoissa, jos mietitte tän ostamista. Siis jos te pelaatte paljon huttia, niin hutti siis nämä kemiasysteemit, palkkakatto,
kaikki tää, niin tehnyt tämän homman aika uusiksi. Noi kaikki kenttäkemiat. Ja sitten se Bia Pro, jos siitä tykkäätte pelaa, niin sekin on nyt uusi. Mut sitä, että jos te pelaatte offlinea, vaikka jotain franchisea esimerkiksi, niin ja teillä oli 25, niin en näe kyllä pointtia ostaa tätä peliä. Ellette sit paljon tykkää itse käydä pelaamassa. Ja tykkäätte, miltä tää peli tuntuu. Mut tässäkin on teille äijät idea. Eli jos te ostatte sen EA Playn, mä en tiedä paljon se maksaa, onko se kuin 4 euroa kuusi, 5 euroa kuusi, te saatte 10 euroa testiversion tästä NRistä. Niin mä ostaisin melkein sen eka, jos te mietitte tämän pelin ostamista silleen, niin kuin, että ostanko vai ei. Niin ostakaa EA Play kuukaudeksi se 4-5 euroa, mitä se on, ja käykää sillä testassa 10 tuntia. Säästätte sitten isomman sijoituksen, jos ette tykkää. Joo, mua ärsyttää toi, kato, tuossa lukee toi kausitilasto 10-0. Toi oikeasti näyttää vaan viimeisemmät 10 peliä. Mikä tossa on niinku logiikka? Mä haluaisin nähdä mun koko rekordin tossa. Eli tossa lukee 10-0, mennään leaderboardeille. Miltä täällä näyttää omat leaderboardit? Joo, toi oli mun 12 voitto, näin. Mä oon jo top 20, hei. Ei oo kauhean moni mennyt häviö, että hyvä meininki on. Let's go. Ei kun suunta ylöspäin vaan. Siis eikö tätä peliä voi pelaa mun mielestä jo EA Playn kautta? Sen 10 tuntia. Okei, oliks mä kullassa jo? Ei kun sori, HP3. No niin, mä pääsen siihen HP3. Okei, mä voisin tyypit jättää tähän. Vai haluatteko nähdä vielä lisää? En tiedä, mulla olisi tässä ehkä yhteen peliin vielä. Jonkun yhden pelin mä voisin vielä pelaa, jos te haluatte nähdä. 19 tuntia mulla on 19 000 kolikkoakin. Pikkuhiljaa voisi jengi keksiä jotain parannuksia. 83 overall alumni player tuolta esimerkiksi. Blaine Stoukton, katsotaan mikä äijä tää on. 85 nopeus, 180 senttinen. Toi ei kyllä ihan vakuuta. Toi ei ihan vakuuta mua kyllä. Katsotaan sit tässä oli arvopelien hopea 3 palkintopaketti. Eli tää on se, minkä saa kun nousee ränkissä siihen hopea 3. Sisältää 5 pelaajakorttia, mukana 3 75 overall pelaajia ja 1 80 overall pelaajia. Katsoks tänään Ice Cage? Tuskin, mutta never say never. Leppänen. Kiva nähdä vähän Espoota täällä hutissakin. Joo, ei ollut mikään erikoinen pakka, mutta pari 80 taas. Kaksi tuntia livetetty. Ollut kyllä semipitkä live. No käydään vetää hei yksi vielä. Mulla on kuitenkin hyvä flow tällä hetkellä. Käydään vetää viimeinen peliäjät. Kamo. 13-0 rekordia. Sitten voidaan huomenna taas 10 jatkaa aamulla tätä showta. Hyvää tekemistä ollut. Mulla on tällä hetkellä jotenkin hyvä fiilis pelaa. Ja silloin kun on hyvä fiilis pelaa, niin kannattaa pelaa. Ehdottomasti kannattaa pelaa. Silloin sä pelaat parhaimmillaan. Totta kai. Tää on ehkä tää on ehkä tosi selkeä juttu niinku sanoa, mitä kaikkia sillä ei hiffaa, mut se oikeasti se fiilis, mikä sulla on, vaikuttaa niin sikana. Jos sä tuut tänne innoissaan pelaa, jos sä haluat pelaa, sä pelaat totta kai paremmin, mutta jos sä vähän mietit yleensä silleen, että kannattaaks pelaa tai ei oikein tee mieli pelaa, niin sit kannattaa lopettaa. Ihan niinku pelin tasonkin kannalta ja sun hauskanpidon kannalta. Yleensä jos on semmonen fiilis, että pitääkö lopettaa, niin silloin kannattaa lopettaa. Mä en tällä hetkellä tennistä seuraa. Kuka sieltä tuli? Ostarin Jeesus, alright. Striimi viimeinen peli. Kamo. Siellä on Federov, 86 Hemski, 86 Prongeri. Nyt oli kova jengi vastustajalla. Nyt oli todella kova jengi vastustajalla. Okei, pitää olla hereillä nyt. Taitaa olla paras jengi, ketä vastaan mä oon pelannut. Ja pelataan Eurooppa-kaukalossa. Ei oo totta. Tännekin valuttiin takaisin. Toi muuten jännä, te huomaatte tossa on toi Hut Rankedi hopealla. Niin muuttuukohan toi sit kullaksi? Kun mä oon kulta tasolla. Mitenköhän toi? En tiedä. Granlund, Hanava, Killorn. Ja Alex Killorn. Siis käsittämätön kaveri. Edelleen, jos te haluatte sitä Anaheim Ducks plus 2 kenttäkemiä kenttää,
niin toi Killorni on yksi halvimpia vaihtoehtoja siihen. Mä sain sen vaan jollain, ostiks mä 2-3 tonnilla sen eilen. Ja on todellakin ollut vyörätti. Siis ykköskentässä tekee tulosta. Tekee todella hyvää tulosta. Se kuin. Laineella. Laine. Näslundi. Äpsi. Pöksyt. Se kuin. Laidasta pitää olla keskeltä kiinni nyt. Laittaa takas. Kiinni vaan. Ei voi päästä Ostarin Jeesus nyt tulemaan. Hieno. Sitten Faber. Näslund. Laidasta vaan. Ei, mä olisin voinut laittaa rystyä. Jääks mä vähän neppaile tohon liikaa? Yritin leikkaa turhaan kesken. Mä nyt tosi paljon rakastanut noita keskustaleikkuja. Pitää vähän enemmän ottaa tätä laitaanut messiin. Ei, oli muuten hieno maali. Nätti spinari, mutta nyt meni vähän helposti Kölsikille ehkä toi. MP susta tehty Matthews edit. Sytyin. Sitä on hetki aikaa joku semmonen on tehty. Miksi et ole kotijoukkuja ollenkaan? No ei oo kyllä kieltämättä. Ollaanko me edes nähty meidän uutta stadionia kotikentällä? Ei välttämättä olla. En tiedä kyllä. En tiedä. Onko huono tuuri vaan? Antaako EA vastustajalle kotiedun? Kuka tietää pysty johtaa? Lindholm, Hemski. Ei voi päästä. Hyvä Teemu. Sitten Charan kautta. Chara. Alueelle. Killornille. Taas se Killorn siellä. Ja toi Killorn on niinku näin hyvin esillä. Jatkuvalla syötöllä. Mikke. Saa kiekon pois. Pelaa Teemulle. Teemu. Oi, siellä oli räpyläpuoli auki. Teemu. Nyt noustaan keskelle. Hyvä kääntö täältä. Ja Mikke takis. Onko se oli Killorn? Vähän huono pakotus kuule. Mut hyvin hallus on peli. Ei oo mitään isoja probleemia ollut. Shanahanille. Shanahan laidasta. Shanahan. Nyt on takis. Oli hyvä heittäytyminen kaverilta. Joo, se otti jäähyn sen takia, mutta taisi kyllä pelastaa maalinkin. Ei sikamainen temppu nyt. Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Mä työn. Hieno. Ja Laineen one-timeri. Ei uppo. Kyllä se Pate kyllä tekee noista. Kyllä se hieno. Huono YV ollut. Ei ole päästä syökkäysalueella. Ostari Jeesus dominoi kiekon kanssa. Se kuin. Vitsi mä en saanut pois. Subo. Hieno. Nyt on mu. Granlundi. Ei! Ihan saanut. Tarvitaan 3. kenttä. Siis mä en saanut YVlle kiekkoa. Nyt oli virhe. Morgan Raili. Hanaa vaan. Mä pääsen muuten tästä. Spinorama. Oi, kun oli kaunista ja Raili vetää ohi. Shanahan. Laidasta. Niin se jäi. 30 sekkaa erää jäljellä. Tää ei ollut kyllä paras erä nyt itellä. Faberi saa kyllä Makavoin kiinni. Ei saanut, mutta onneksi Raili on siellä. Okei, tää oli vaan huonompi erä. Tarvitaan iso parannus toiseen erään tästä näin. Kyllä se siitä. Yleisesti kuitenkin peli on ollut tosi hyvä. Luotetaan siihen, että toi sama hyökkäys nyt tulee, mikä oli viime vuosi. Tai viime peleissä. Olisiko Toronton vuosi? Totta kai. Hello Mikey. Onko hävin ollenkaan? En oo vielä. 12 voittoa, 0 häviä. Moro Josba. Alright! Sitten toiseen erään. Kamo. Tarvitaan ratkaisijat nyt. Tarvitaan se johto. Ei riitä tämmönen 1-1 hinkkaus eka erää. Ei nyt pitää sama asenne kuin viime peleihin. Heti laitetaan luukurkkuun vastustajalle. Teemu. Kato, Teemu tulee näyttää asenteella. Killornille. Mitä mun kaikki maalipaikat tuntuu tulevan tuolle Killornille?
Onpa nopea toi Federer. Pronger ampuu, ei mene Kölsikille. Ei noin helpolla. Raili. Mä muuten pääsen tästä. Yritin rystyltä laittaa takikselle. Mitä mä duunan? Oho, spinaria lähtee. Hieno. Tietää kyllä täsmälleen, että tulee tuolta viivasta just näin. Tätä ei vastaan pitää ottaa viiva kiinni. Sieltä ei tuu muut. Ei mene Granlundin vedosta tolle. Näslundi, laidasta. Hanatetaan vaan. Mä muuten pääsen tästä. Laineelle. Granlundi. Oisko ollut laine takas? Hienoa syöttelyä. Nyt on one-timer siellä, mutta hyvällä blokilla. Näslundi. Patrick Laine. Nyt vähän liikaa one-timeria nyt. Siinä olisi voinut ehkä keskeltäkin ottaa tilaa. Hyvä Lindholmi, hyvä puolustus. Tääks vaihtovilppi? Nyt mä en näe mitä siellä tapahtuu, niin ei viitti. Lindholm. Stoney. Ja takatolppa. Tää on Stoneyn kiekko. Neloskenttä tekee maalin nyt. Uskotteko kotona? Tekeehän se. Gaini takatolpalla. Toinen maali joukkueessa. Mä pyysin tältä Gainiltä, että pitää olla parempi mitä se on ollut. Ja sieltä se tulee. Tärkeä maali. Katoin just eilisen live loppuun ja heti tänne. Come on, Emi. Kovaa settiä. Kato, ottako aika lisää jopa? Onko iso muutos 24-26? No isoin muutos, mikä sulla oli, jos sä ostaisit tän uuden, niin on noi vihreät one-timerit. Ja Hutti ja Via Pro. Siinä on ne isot jutut. Edelleen mä oon sanonut kaikille koko liven, mutta käykää kattoo mun viimeisin shortti. Kannattaako ostaa NHL 26? Noniin, Morents. Ai vitsi, ei saanut tosta. Mennään Gainille. Gaini. Shanahan. Kyllä tässä on aika eri. Siis NR24 verrattuna, niin tässä on kyllä aika eri tatsi. Siitä olisi Morents voinut tehdä. Olisiko taas pitänyt vetää räpylälle ehkä? Shanahan. Mikä koppi, herra jestas! Nyt on pakko mennä. Ja Shanahan voi jotenkin löytää itsensä jatkuvasti tuolta maali edestä. Ja Jokinen siirtää kiekon Venäjän maaliin. Se ei ollut kyllä Jokinen, mutta... Shanahan siirtää ja Killorn. Daxikenttä. Nyt lähti meininki. Huono eka erä, mutta toka erän lopulla hommat rupes kulaamaan. Tää ja syöttää nyt. Hyvä Kölsik. Iso. Sä oot isäntä Kölsik. Isäntä. Mä rakastan sun. No niin! Tällä ei ole 10 voittoa ja 9 häviöä näköjään. Okei, yllättävän paljon häviöitä jopa. Kuitenkin aika tiukka matsi ollut. Näkyy hyvin tosta maalivahin rekordista aina, mikä tulee tuohon. Laina. Pate. Ja rystyllä. Jäiks viippuun nyt? Se otti ihan täysin syötön pois. Mulla olisi pitänyt oma ratkaisu. Vähän turhaa hanakasti hain tätä syöttöä. Neitsäs. Mutta tällä jäljellä on kyllä ihan hullu jengi. Niin paras jengi, ketä vastaan mä oon pelannut. Lindholm. Laidasta. Silläkin on Lindholm siinä. Laineella. Miten ei Pate saanut tätä haltuun? Noniin, oli paljon parempaa ei toi erä. Saatiin pari maalia, joka on tosi tärkeä. Hyvin menee Viljo. Voitos toiseen menee voittamaton vielä. Tätä yritetään jatkaa. Hyvällä meiningillä eteenpäin. Prime Rask save. Se oli kyllä joo. Oli ihan sairas. Saatiin kuitenkin maali jatkotilanteesta. Hyvä Teemu. Iso blokki. Noniin, kattokaa kun Teemu. Ei Prongerilla voi riittää Teemu. Ja yhdellä kädellä. Miten mä en saanut tätä? Siinä olisi ollut ihan nätti. Tää one-hander. Minne? Mun piti Killornille syöttää. Okei, nyt se vähän jännitti. Oli aika vapaa syöttö, niin syötti vaan
suoraan tohon. Hyvä CV Kölsikki. Loistava. No niin, Teemu. Mitä mä duunaan? Okei, toinen erä. Toinen erä, siis toinen kenttä. Fabri sieltä. Noin. Näslund. Ja takas kaunista ja tolpassa jälleen kerran. Kyllä tolppien niinku frequency on iso tässä pelissä. Joka pelissä vähintään yksi tolppa. Onko jopa koodattu pelin sisälle? Saada. Hienoa. Hyvä paine. Lindholm. Tää eurooppalainen kaukalo pitäisi olla kyllä niinku laissa kielletty tässä pelissä. Lentokenttä. Se pelin tempo on, se peli on mun mielestä niin paljon viihdyttävämpää sillä NHL-kaukalolla. Varmaan niinku fiilaatte. On niin paljon enemmän tällaista pyörimistä ja vaikeampi saada kiekkoa pois. Niinku pienempi tempo, kun on isompi kaukalo. Sama kuin IRL:ssä. Pienet kaukalot for the win. Ei vitsi. Ja tolpas. Tolppa kiintiö. Saada. Heitetään lätty tonne. Hyvin tippu. Nyt oli nätti. Törkeen nätisti pelattu. Vähän pomppi Shanahanilta tossa maaliajassa, mutta oli kyllä loistavasti pelattu viivan jälkeen toi tilanne. Löydettiin just oikeat pelaajat tossa noin. Nyt ei EAlla tullut ihan oikea replay tohon, mutta hieno lätty tähän. Hyvä jättö, hyvä jatko. Mä olisin tosta laittanut rystyltä, mutta Miller sai poketettua pois, mutta onneksi Shanahan iski maalille. Juu, on pelannut boxileneriä. Vai onko kun tämmönen iso seteli? Iso seteli! Mietin, että kirjoittaisinko moderaattorihakemukseni tähän viestiin, mutta Joo, ehkä en kuitenkaan niin ärsyttävä ole. Just näin. Hyvä blokki. Ei vitsi. Mulla on nyt löytynyt tosi hyvin modeja tässä näin. Mä oon lisännyt niitä noin semmonen 10. Mulla nyt alkuun ainakin tää nykyinen määrä riittää. Sitten jos musta tuntuu, että poliisointi ei oo tarpeeksi hyvä chateessa, niin sit lisätään niitä. Mä en kestä oikeesti, mä vedin kesän ilman modeja. Mikäköhän siinä niinku oli? Mikäköhän siinä oli logiikka? Chattikin pysyy paremmin kurissa, kun siellä näkyy noita miekkoja. Mut kiitos Vilja paljon 5 eurosta. Iso kiitos. What pass assist are you on? 100 pass assist. 100 pass assist. Laine. Pate. Oisko räpylä? On. Likainen kaveri. No onpa vaikea peli. Huhhuh. Pikku tommonen kämme, rystykämme. Rysty. Juu, tää nyt on ollut hyvä meininki ollut chateessa. Chateessa nyt 26. Sanoit aiemmassa videossa, että on sulavampi. Nyt kun oot pelannut online, niin johtuuko offline-peleistä vai onko oikeasti parempi? Siis chatti, voitte korjaa, jos on väärässä. Mut mun mielestä niinku isoin muutos tässä pelissä on tää sulavuus. Siis niinku pelaajien liike ja tämmöset syötöt. Siis verrattuna 25. Ei tunnu niin tönkältä. Mutta mua kiinnostaa kyllä teidänkin mielipide tässä asiassa. Ei siis oo mikään mullistava ero, mutta on sulavampi kuin 25. Morens. Ja rystyltä. Ei, hyvä yri. Pitäisikö eikä sun mielestä Eurooppaakin tulla IRL:stä pienet kaukalot? Joo, mun mielestä pitäis joo. Shanahan, nyt aukee. Vedetäänkö taas rystyllä? Olisiko ilmaveivi? Mä en oo vieläkään tehnyt yhtään ilmaveiviä. Oho! Nyt ei ihan lähtenyt. Taklit tuntuu toimiva ainakin enemmän. Joo, taklaukset on parempi. Mä oon edelleen täsmälleen samaa mieltä, mitä mä olin. Edelleen. Mun viimeisin shortsi. Kannattaako ostaa NHL 26? Näkyy YouTubesta. Mä oon edelleen ihan samaa mieltä tästä pelistä, mitä mä olin silloin. Mikään ei oo muuttunut. Olen nauttinut hutissa tän pelin pelaamisesta. Okei. Siis Laine ei tarvii edes tehdä mitään, niin se saa näitä maaleja. Nostaa vaan näin ja sanoo. No onpa vaikea peli. Mikä on IRL? Oikeassa elämässä.
In real life, jep. En tiedä, miltä kutoset tuntuu. En oo pelannut ja tänä vuonna tulee varmaan aika vähän pelattuakin. 7 sekuntia pelin jäljellä ja näin. Oliko jengin 13 voitto? 13-0. Voittamaton puskuttaa eteenpäin nimensä veroisesti. Kamo äijät. Nyt on juhlapaikka. Hyvä jätkät! Suomi menee loppuotteluun! Tosi hyvä. Ei ole niin todellakaan. Kannattaako Teemu Selänne myydä heti vai odottaa? Kyllä mä Nutti yleisesti sanoisin, että jos teillä on vähänkään arvokkaampia kortteja, niin odottakaa, että tää peli tulee julki kaikille. Ja ehkä niinku pari päivää siitä, että jengi saa kerättyä rahaa. Kun musta tuntuu, että tällä hetkellä mä voin... Tossa nyt oli viimeinen peli, minkä mä pelasin tässä livessä, mutta mä voin nopeasti käydä kattoon niinku pelin kalliimpia kortteja tällä hetkellä. Kun kellään ei ole rahaa niihin, kun eihän kukaan ole saanut vielä tässä vaiheessa kolikoita. Että sä voi niinku päivässä saada kolikoita, niin älkää missään nimessä myykö vielä. Joku tämmönen on tosi tyhmä. Lundqvistin pidi. Katsotaan 10 sekkaa jäljellä. Tää on menossa 37 tonnilla. Mä luulen kuitenkin, että tällä ikonikoodilla on aika paljon enemmän arvoa kuin 37 tonnia. Mut kun ei kellään ole rahaa, tiedätkö pidää näihin. Siinä meni Lundqvist 37 tonnilla esimerkiksi. Kuulostaa niinku todella pieneltä määrältä. Barkkovi maksaa joku 50 tonnia, siis Kopitar 20 tonnia. Tosi alaisia hintoja. Katsotaan muuten tällä hetkellä ensinnäkin pelin kalleimmat kortit, 86+, miltä tää näyttää. Teemu on 100 tonnia, siis ihan käsittämättömän alhainen hinta. Toisaalta näitä saa siitä pre-order-pakasta, mutta Pronger on 50 tonnia, Federer on 70 tonnia, on kyllä todella pientä hintaa. Paljon se McDavid jo? Siitä kysyttiin aiemmin. Connor McDavid. Vertaa hintaa, McDavid. Joo, se on se 250. Ei kellään ole rahaa siihen. Mikäs McDavidin nopeus on? 92. Kuvitelkaa, että Teemu on nopeampi kuin McDavid. Sairasta. Mä katon vielä, että jos mä nyt ostaisin mun 20 tonnilla pelaajan, niin kenet mä saisin? Onks vieläkään vörttiä niin käyttää tätä uuteen pelaajaan? Mä saisin jo Kopitarin. Mä saisin 84 Hortoni. Huhhuh. Niklas Backström 84. Terve! Nyt on kyllä niinku legenda. Vähän kiinnostais. Huomiseen liveen saisi vähän parannusta jengiin. Toisaalta jengi toimii. Mutta, hei! Naiset ja herrat, mä jätän striimin tähän, videon tähän ja toivottavasti tykkäsitte. Hyvää loppulauantai teille ja mä oon taas sit huomenna sunnuntaina kello 10 livessä. Alright. Kiitos kaikille tuesta, kiitos superchateista, kiitos seuraamisista, kiitos kaikesta. Ja nähdään huomenna. Kiitti ja moro.